Pidätä heidän sydämensä, Herra, jotta he voivat ottaa jokaisen sanan, jonka puhut täällä tänään, Herra. Tämä on viimeinen kokous. Herra, käytä tätä voimaannuttamaan ja varustamaan heitä, jotta kun he pääsevät kansakuntiinsa, niin sinun mielisuosiosi voi mennä itään, länteen, etelään, pohjoiseen, jotta he voivat täyttää sen koko alueen maissaan ja laajentua maissaan. Isäni, siunaan sinua, Jehova Jumala, että olet antanut näin upean hetken meille, että vierailut Nakuru Menenkain 5 kokouksessa niin historiallisella tavalla. Herra, olet asettanut palvelijasi kansakuntien silmien edessä, joten Herra, sadon korjaa kansakunnat Pyhän Hengen voimalla. Siunaan joka ikistä henkilöä täällä, myöskin ne ruuat. Kaikista loistelijaimmassa, täydellisimmässä, upeimmassa Jeesuksen iankaikkisessa nimessä ollaan rukoillut. Aamen. Kiitos paljon. Nyt voitte istua Herran läsnäolossa. Rakastan teitä, Australia. Sama kertomus USAn kanssa. Tulemme tapaamaan yhdessä. Siunatut ihmiset. Kiitos paljon. Joten siunatut ihmiset, nyt on jälleen uusi mahdollisuus ja etuoikeus tulla luoksenne tässä hetkessä. Ja odotimme vanhempaa arkkipiispaa ja hänen ryhmäänsä, jotta voimme nyt tulla luoksenne. Tänään on tosi voimallista, tosi väkevää. Tämä on viimeinen kokous. Kuten voitte kuvitella, olen täynnä tulta. Yritän tuoda niin paljon teille kuin pystyn. Ja aika on aina ongelma. Arvostamme kärsivällisyyttänne, koska lähdemme tästä paikasta 5 aamuyöllä. Tämä on aika hämmästyttävää. Tiedän, että ihmisillä on lennot tänään. Kiitos, että olette lykänneet lentojanne, siirtäneet tuonnemmas. Tämä on todella siunannut sydäntäni. Kiitos todella, Rabaa. Kiitos paljon. Joten nyt. Tämä on suurta aikaa. Tulkkaukset on päällä. Kansakuntia tavoitetaan. Haluan nyt jakaa, mitä Herra on puhunut tänään. Hyvin valtavassa näyssä, jonka Herra näytti minulle tänään. Hän tietää. Hän on totisesti tietoinen, että olemme täällä. Ja te olette täällä. Ja sitten hän puhuu kanssani valtavassa näyssä, jotta voin tulla luoksenne ja tuoda tämän teille. Joten tässä keskustelussa, minkä Herra on puhunut kanssani, se näky 7. tammikuuta vuonna 2023, lauantai. Se on tänä päivänä. Meidän täytyy tuoda tämä oikea evankeliumi heille. Herra on tullut auttamaan ihmisiään. Tämä on absoluuttisen upeaa. Nigeriassa on kävellyt rampa. Rampa on noussut kävelemään rukouksen kautta, julistuksen kautta. Nigeria
nigerialaiset rakastavat erityisesti Herraa. Se koskettaa sydäntäni hyvin paljon, miten he rakastavat Herraa. He ovat täysin antautuneita Herralle. Ainoa asia on se, että meidän täytyy tuoda tämä oikea evankeliumi heille, että heidän vaivan näkönsä kohdistetaan ikuisuuteen, mutta heidän rakkaus Kristukseen on hyvin selvä, mihin tahansa he menevätkin. Tästä syystä, kun Herra koskettaa näitä rampoja, katsokaa tätä, tämä rampa kävelee Nigeriassa saakka. Jeesuksen veren voima, eikö? Jeesuksen veren voima. Jumalan karitsan veren voima. Jumalan karitsan veren voima. Tämä on ihme maassa. Tiedättehän, Israelissa milloin tahansa rampa nousi ylös ja käveli, niin koko kansakunta pysähtyi ja siitä tuli kansallinen keskustelu. Kuinka tämä rampa on kävellyt? Kuka on tehnyt tämän? Mitä tämä tarkoittaa? Voimmeko puhua tämän henkilön kanssa, joka on tehnyt tämän? Siitä tuli kansallinen keskustelu. Ja siksi, kun rampa kävelee tällä tavoin, niin Raamattu toistaa itseään ja tulee eloon. Kiitos, tohtori Mualuma. Nähdä, että poikasi on tulessa Herralle tuon ikäisenä. Kiitos, Beatrice, että tulit Torontossa. Isännöitte minua hyvin voimallisesti Torontossa, veitte aina Montrealiin saakka, meillä oli kokouksia siellä. Arvostamme kaikkea ja tulemme takaisin Kanadaan, sanoo Herra. Kiitos paljon. Joten nyt, siunatut ihmiset, tämä rampa, joka on kävellyt, Raamattu on nyt realisoitunut tässä elämässä, halleluja, ja Nigeriassa kuulin, oman tyttäreni, vara-arkkipiispa Emen sanovan, että milloin Herran kaksi meka profettaa tulevat nostamaan ramman tässä maassa. Pystyn kuulemaan sen. Nyt siellä on kaksi rampaa, jotka kävelevät. Tarkoittain, voitte mennä ja todentaa, todistaa, jopa ennen kuin Herra tuo minut sinne. Ja toinenkin, rampa on kävellyt. Jeesus, kirkkaus, kiitos, Jahve, väkevää, upeaa, kiitos, tosi voimallista, Messias on tulossa, Herra on todella auttanut minua julistaa, tekemään tämän julistuksen, että kuningas on tulossa. Siunatut ihmiset, aloitetaan. Kiitos paljon. Minulle kerrottiin, että venäläiset lähtivät jo täältä. Ikävöimme heitä. Nytten tämä 7. päivä tammikuuta 2023 näkyy lauantaina. Tässä valtavassa näyssä Herra näytti minulle pedon. Pedon. Ja se oli valtavan suuri, hyvin suuri. Sitten tämän jälkeen Herra näytti minulle, kuinka hän on haavoitettu. Hirvittävällä tavalla haavoitettu. Se peto oli vakavalla, hirvittävällä tavalla haavoitettu. Sitten tämän jälkeen hän näytti minulle, aivan kuin se ei olisi haavoitettu, aivan kuin se haava olisi parantunut. Herra tänään on näyttänyt minulle valtavan suuren pedon. Sitten hän näytti minulle, kuinka se on haavoitettu. Pystyin näkemään, kuinka vakavasti hän oli haavoitettu. Päähän. Ja kun katsoin sitä tuoretta haavaa, se oli valtavan suuri. Ja Herra todella niin kuin dramatisoi sen kaiken. Ja sitten seuraavassa hetkessä jälleen, kun katsoin häntä, on aivan kuin en näkisi sitä haavaa, hän oli parantunut. Joten siunatut ihmiset, sitten heräsin. Tällaisia päiviä me elämme,
kun Herra puhuu nyt suoraan sukupolvelle ihmisille selvästi, hyvin selvästi nyt. Hän tietää, että te olette täällä ja hän lähettää minut tämän kanssa. Mene ja sano heille, että se peto on tulossa. Sano heille, että kertovat kansakunnilleen, että se peto on tulossa. Se peto, joka on haavoitettu, kuolettavasti haavoitettu. Ja se paranee, se on tulossa. Tosi selvää. Voit kääntää Raamattuun, lukea Raamatusta ja sanoa kansalaisillenne, että tämä on se, mitä Herra sanoi toisella puolen. Hän sanoi koko maailmalle, että peto on tulossa. Joten tiedän, että tämä tulee olemaan jälleen semmoinen ihan loppumaton teema. Kiitän sinua, vanhempi arkkipiispa Lupo, että kannat taakkaa USAsta. Kiitos paljon. USAn kansakunta tulee pääsemään Jumalan valtakuntaan sen palavuuden tähden, jonka olet lanseerannut tässä missiossa. Joten tämä peto, se tulee olemaan lakkaamaton teema. Se tulee olemaan jälleen toinen sanoma, joka vie minut maailmanlaajuisesti, kun Herra paljastaa tätä lisää ohjeistaen kansakuntia ja seurakuntaa. Kuitenkin eilen siunatut ihmiset, eilen me olimme puhumassa seurakunnan ylöstempauksesta, ja tämä on se keskustelu, jota haluan viedä eteenpäin tänään, erityisesti tässä viimeisessä osassa, liittyen seurakunnan ylöstempaukseen, toisin sanoen Messian tulemukseen. Ja ne ohjeistukset, jotka Herra tuo tästä, jotta hän voisi auttaa teitä ja varustaa teitä ja lähettää teidät kansakuntiinne voimassa ja ohjeistusten kanssa ylhäältä. Olette huomanneet, että parin päivän ajan, kun puhuin tuomioista ja tänään puhun pedosta, olette huomanneet, että tässä saarnastuolista taivas puhuu livenä. Taivaan portit ovat auki, se on live-keskustelu. Tämä on melko hämmästyttävää, että Jumala voi nyt puhua livenä suoraan. Hän tuo koko ajan niitä sanomia teille. Tämä on tosi voimallista, ottaen huomioon, että jos katsotte Israelin, niin Israelissa se hetki, kun Herra lopetti puhumisen, se hetki, kun Herra kieltäytyi puhumasta, he kutsuivat sitä hirvittäväksi hiljaisuudeksi, koska et koskaan tiennyt, oletko oikealla tiellä vai et. Onko sinulla mielisuosio vai ei? Mihin olet matkalla? Tiedättehän, mitä sanon. Tästä syystä, milloin tahansa Herra puhuu, se on suuri etuoikeus. On sitten nuhtelu, niin se on vieläkin rakkautta. Ainakin tiedätte, että Jumala on kanssanne. Jumala puhuu. Toisin sanoen, älä mene tuohon suuntaan, tule tälle puolelle. Joten Jeesus siunatkoon teitä. Näin myöskin muita ihmisiä vielä tulevan tänne. Kiitos. Mikä maa? Espanja. Britannia. Kiitos. Ihmiset saapuvat. Olemme tarkastelleet seurakunnan ylöstempausta eilen ja näimme, että Herra mallinsi hänen ylöstempaus seurakuntansa perustuen sen keskusteluun, joka hänellä oli seurakunnan kanssa Filadelfiassa. Se seurakunta, jolle hän avasi portin oven ja hän sanoi sille, että nyt se voi tulla. Ja sitten luin myöskin ilmestyskirja luku 4 ja 1, kun ovi evankelioinnille, ovi palvelukseen sulkeutuu, niin silloin se ovi sisäänpääsyyn taivaaseen avautuu. Katsokaa nyt skriineillenne profetaalista aikajanaa. Te näette, että se on punaisella. Seurakunnan aika on suoraan siinä. Ilmestyskirja 20. Se seurakunnan valmistaminen.
Ilmestyskirja 2 ja 3. Ja me kaikki ymmärsimme erittäin hyvin, että me istumme sen partaalla, että morsian temmataan. Voitte vain katsoa ympärinsä maailmanlaajuisesti ja sanoa, että jotakin on muuttunut hengellisessä todellisuudessa. Voitte kertoa hyvin selvästi, että aika on käytetty, joten seuraava tärkein hetki Jumalan kalenterissa on seurakunnan sisäänpääsy, seurakunnan ylöstempaus. Ja tässä mallintamisessa, ylöstempaus seurakunnan mallintamisessa, kun yritän tuoda teille sen ymmärryksen, että olemme ilmestyskirjassa, olemme tutkineet sitä ovea, jonka Herra avasi, ja sitten saavuimme ilmestyskirjan 3:10, missä paljon sanottiin, eikö? Me luemme sen jälleen. Ilmestyskirja 3:10, olemmeko yhdessä? Ilmestyskirja luku 3:10, hallelujaa. Joten hän sanoo, koska sinä olet tarkoin pitänyt käskyni, jos luet niin kuin minä, niin haluat tietää, mitä ovat hänen käskynsä. Joten kun menet ulos, kun opetat seurakuntaasi maassasi, haluat avata tätä, mikä on tämä käsky? Hän sanoo, koska sinä olet pitänyt minun käskyni. Haluat tietää, mitä ovat nämä käskyt, mistä hän puhuu, kun opetatte seurakuntaanne. Ja numero 2, mitä tarkoittaa pitää hänen käskynsä? Mitä sinun täytyy tehdä, että voit pitää hänen käskynsä? Sitten hän jatkaa sanoen, koska sinä olet tarkoin seurannut sanaani ja käskyjäni ja kestänyt kärsivällisesti. Mitä tarkoittaa olla kestävä? Mitä tarkoittaa olla kestäväinen? Ja mitä tarkoittaa kestää kärsivällisesti? Tarkoittaako se, että se puhuu tärkeimmästä uudesti syntyneen kristyn ominaisuudesta, joka on kärsivällisyys, pitkämielisyys? Voisiko olla, että hän puhuu teidän kestäväisyydestänne tämän vihamielisen maailman keskellä, Herran kärsivällisyydestä, jonka Pyhä Henki tuo meille, tarkoittain kestää kärsivällisesti? Tarkoittaako se ajasta, vai tarkoittaako se, että kestetään ilman napinaa, ilman valittamista, niin että lopussa teillä on upea, kaunis todistus siitä, että te seisoitte kestävinä. Herra voi viedä teitä läpi tiettyjen asioiden, ja sitten se on tarkoitettu kiilottamaan, puhdistamaan teidän uskoanne, vanhurskauttanne. Sitten kärsitte ja kärsitte, mutta hän prosessoi teidät läpi siitä, mutta miten te kestitte sen? Sitten katsotte taaksepäin ja sitten sanotte, voi kumpa olisin ollut kestäväinen. Herra ei koskaan tuo teille sellaista, mistä ette voisi päästä yli, mitä ette voisi käydä läpi. Miten olette menneet läpi tiettyjä asioita, mitä Herra on tuonut teille, jotta ymmärtäisitte, että te olette täysin riippuvaisia hänestä? Oletteko valittaneet ja sanoneet, voin unohtaa koko Kristuksen pelastuksen? Tämä on se sukupolvi, jossa olemme. Sukupolvi, niin kuin Panadol-sukupolvi. Ne vielä jopa tiedämme kipulääkkeiden vahvuuden. Panadol-sukupolvi. Emme kestä kipua, emme ollenkaan, edes pientäkään. Voisiko olla, että Herra sanoo, että on sellaista muokkaamista, kun menemme läpi koettelemuksia siitä tulta. Hän prosessoi meitä, mutta olemme sukupolvi, tämmöinen instant Twitter-sukupolvi, että me halutaan kaikki tässä ja nyt välittömästi. Vaikka pienet lapsetkin lasten tarhassa, he haluavat
He eivät voi arvostaa enää ollenkaan prosesseja, koska aikaisemmin systeemeissä, teillä se pyramidisysteemi, jossa ne parhaat, jopa lastentarhassa, matematiikassa parhaat, niin edespäin, kaikki palkittiin. Mutta kaikki haluavat tänä päivänä jonkun palkinnon hymyilemisestä, tanssimisesta, mistä tahansa. Tämä on sukupolvi, jolla on kaikenlaisia titteleitä ja palkintoja. Mutta kuinka meidät voidaan prosessoida, jos me aina meille annetaan tämmöisiä oikeuksia? Me haluamme kaiken tässä ja nyt, emme arvosta prosessointia. Kuitenkin Jeesus itse, hänet prosessointiin. Hän prosessoi seurakunnan halki ristin, ja Herra sanoo, että hän arvostaa sitä jakkeessa 10, koska olet pitänyt käskyni ja ollut kärsivällisesti kestäväinen, kun opetatte. Nämä ovat joitakin avainasioita, mitä tuotte, mitä tarkoittaa olla kärsivällinen, kestäväinen, kestäväinen, kestää mitä? Se pitkämielisyys. Sitten hän sanoo, ja siksi, ja hän sanoo, että minä myös. Nyt hän laittaa tämän vaalle. Tämä on vakavaa, koska te tiedätte, että te haluatte kirkkauteen. Jokainen kristitty haluaa kirkkautta. Roomalaiskirja 8 ja 17. Hän sanoo, te jaatte hänen kirkkautensa niin kauan kuin te jaatte hänen kärsimyksensä. Mutta me elämme ajassa, jossa haluamme pelkkää kirkkautta. Emme arvosta kärsimystä. Se ei ole mukavaa kärsiä, tiedän sen, mutta kaikki se, mitä sanon, että joskus Herra asettaa asioita seurakunnan tielle, jotta hän voi erottaa sen välinpitämättömyydestä, itsetyytyväisyydestä ja omahyväisyydestä, jotta voitte ymmärtää, että tämä maailma ei ole kotinne, koska se suurin ongelma seurakunnassa on se, että on mukavuusalueella. Seurakunta haluaa viihtyä. Ja sillä tavoin näette, että he käyttäytyvät aivan kuin he olisivat saapuneet. Tämä olisi heidän lopullinen päämääränsä. Olen käyttänyt tsunameja ja ravistellen maailmaa. Olen profetoinut Irman, Katrina, tsunamit, iskenyt valtamereen ja kutsunut ne ulos ravistellakseni kansakuntia, jotta voitte ymmärtää, että tämä maailma ei ole kotinne. Herra ääneen puhui, kun COVID vain alkoi. Minun kieleni sanat, 2020, COVID, koronavirus, kun se alkoi, se oli melkoinen tilanne, eikö? Koska ihmiset eivät tienneet, miten käsitellä tätä asiaa. Pitäisikö pestä kätensä desinfiointiaineella vai saippualla vai miten? Se oli hirvittävää. Kukaan ei tiennyt, kuinka käsitellä tätä. Lääkäritä kuoli ja tutkimusta tehtiin. Jos kuulitte tuon profetian, jonka annoin 1. joulukuuta 2015, 4 vuotta aikaisemmin, niin avasin oven rokotteille. Koska sanoin, olen mennyt Intiaan, olen puhunut lääkäreiden kanssa siellä, sanoin, ottakaa hiukan ja viljelkää. Siksi viljelytutkimus alkoi joka puolella. Ja rokotteiden kehittely alkoi. Siksi tästä kehittelystä tuli suurta. Luulen, että Australia oli ensimmäinen, joka viljeli sitä, mutta myös muut. Kaikki farmaseutti, kaikki lääketieteen nämä tutkimusyksiköt. Jos kuuntelette tuota profetiaa, niin sanoin toisin sanoen menkää ja löytäkää rokote, muuten tapatte koko maailman. Halleluja. Mutta sanon, joskus maailman ravisteleminen on se, joka antaa teidän tietää, että tämä maailma ei ole kotinne. Joten tämän COVIDin aikana, 2020, Delta-variantti on joka puolella, eikö? Sitten Herra puhui kanssani täällä studioissamme, jossa pidämme globaaleja lähetyksiä. Nyt tässä Herra puhuu. Ja hän sano heille, että kun ylöstempaus tapahtuu, maailman tila tulee muuttumaan. Ja hän antoi minun tietää, että se alenee.
Miksi? Sen kaiken välinpitämättömyyden, omahyväisyyden, mukavuuksien tähden. Seurakunta, jonka pitäisi olla matkalla taivaaseen, niin vaikuttaa, että se on ihan niin kuin asettautunut tänne. Ja siksi Herra lähetti meidät, jotta voisimme herättää seurakunnan ja tuoda hänet takaisin ymmärrykseen, että tämä ei ole teidän kotinne ja tämä paikka on väliaikainen ja myöskin katoavainen. Toisin sanoen Herra sano heille, että valmistautukaa toiseen valtakuntaan, kirkkauden valtakuntaan, koska ne asiat, mitä he rakastavat täällä, tulee hajoamaan pois. Halleluja. Asiat tulevat muuttumaan. Te näitte jo pienen ikkunan välähdyksen sitä, kun Herra käytti minua avaamaan sitä, jotta voitte nähdä siihen tulevaan ahdistuksen aikaan. Koronavirus. Lentokoneet pysäköitynä. Teidän rakkaanne kuolleina. Ette saa edes koskea tai haudata heitä. Se oli paha aikaa. Se oli vakavaa. Ihmiskunta ei ole koskaan ollut aikaisemmin tuolla tiellä, jossa sinun sanotaan rakkaimmistasi, että et voi koskea. Ruumiit heitettiin massa hautoihin New Yorkissa. Oli niitä happikoneita siinä profetiassa. Kun Jumala puhuu, niin se on yksityiskohdissa. Muistakaa ne yksityiskohdat. He sanovat, välineistä on pula. Sairaalat täpötäynnä. Juuri nyt Pekingissä sairaalat ovat täpötäynnä. Happilaitteita ei ole riittävästi. Lääkäreiden täytyi päättää, kuka saa elää ja kuka ei. Mistä saakka olemme joutuneet tälle paikalle? He sanoivat, tämä näyttää 60-vuotiaalta, laitetaan hänet syrjään. Tämä näyttää 29-vuotiaalta, annetaan hänen elää. Kuinka? Mutta Herra teki näin, jotta hän voi ravistella teidän mukavuuksianne ja viihtyvyyttäänne, tuoda sen loppuunsa, jotta voitte nyt alkaa keskittymään ja kaipaamaan toiseen paikkaan, koska jos elätte Saksassa, Suomessa, ehkä voitte unohtaa, että on toinen paikka. Menetät työpaikkasi, he antavat teille jotakin ilmaisia etuja, tukia Kelasta. Olet sairas, menet ilmaiselle lääkärille. Joskus ette edes näe sitä tarpeellisuutta etsiä Jumalaa, joten Herran täytyy ravistella sitä. Halleluja. Joten tässä keskustelussa, kun aloitamme nyt, hän sanoo, minä myöskin, koska olet tehnyt tämän, minä myöskin, tarkoittain palkintoa, minä pidän teidät poissa koettelemuksen hetkestä. Jos haluaisin tietää, mitä tarkoittaa pitää teidät poissa sieltä koetuksen hetkestä poissa. Eilen avasimme tätä. Ja mitä koettelemuksen hetki tarkoittaa? Mitä on tuon aikakauden ominaisuudet? Kuinka kuolettavaa se on, hirvittävää se on, että meidän pitäisi ottaa nuo ohjeistukset ja välttää tuota aikaa ja mennä Herran turvaan, jotta hän voi pitää teidät poissa siitä. Arvostan, että Pohjois-Koreakin on täällä. Kiitos paljon. Mutta tämä on totista, vakavaa, absoluuttisesti. Hän sanoo, että se syy, miksi hän suojelee teidät, varjelee teidät, pitää teidät poissa koettelemuksen hetkestä. Mikä se koettelemuksen hetki on? Meidän täytyy määritellä se. Se syy, miksi hän pitää teidät poissa siitä, varjelee teidät siitä, on sen tähden, että te uskollisesti piditte hänen käskynsä. Tämä on voimallista. Tämä tarkoittaa, että hän sanoo, että teidän täytyy pitää ne käskyt, jotta voisitte olla hänen Jumalan kansaa. Hän sanoo seuraavaa. Minä pidän teidät myös poissa koettelemuksen hetkestä,
On niin paljon tässä, mitä teidän täytyy tuoda seurakunnillenne. Mitä tarkoittaa käskyjen pitäminen? Mitä on ne käskyt? Kuinka pidätte niitä? Kuinka autatte seurakuntaa pitämään ne? Sitten menette eteenpäin siihen kestävyyteen. Kestää mitä? Mitä tarkoittaa kestää kärsivällisesti? Mitä tarkoittaa kestää kärsivällisesti tai kärsimättömästi? Mitä hän sanoo tässä? Avatkaa tämä seurakunnillenne. Tämä on täynnä asiaa oleva sananpaikka. Tämä on 3 kuukauden saarna tässä, ja hän sanoo, että kestää kärsivällisesti, niin minä myöskin pidän teidät poissa koetuksen hetkestä. Mitä se tarkoittaa, että hän pitää teidät poissa koetuksen hetkestä, se varjelus, mitä hän lupaa, ja mikä on se koetuksen hetki? Miten kuolettavaa se on, joka on tuleva, joka on tuleva. Se ei ole siis vielä täällä, se on tulossa. Se on koetuksen hetki, tarkoittaa, että hän puhuu aikakaudesta, ajasta. Hän ei sano, että minä pidän teidät poissa saatanalta. Ei! Ei hän sano niin. Ei hän sano, että teidän tähtenne tapan saatanan, jotta hän ei häiritse teitä enää. Ei! Hän puhuu ajasta, aikakaudesta, hetkestä. Hän sanoi, että hän on tulossa. Hallelujaa! Ja sitten ymmärrätte, että hän puhuu vihan aikakaudesta, ahdistuksen ajasta, mistä hän haluaa pitää teidät poissa, kun hän käyttää poissa, teidät siitä poissa, tarkoittain, että hän tempaa teidät pois sen tieltä. Tarkoittain, ei hän puhu, että hän varjelee teitä siellä ahdistuksen ajan sisällä. Me näimme eilen hyvin selvästi, että hän ei varjele seurakuntaa ahdistuksen ajassa, ei ollenkaan. Tarkoitan, mitä tuli eilen hyvin selvästi, oli niin hämmästyttävää. Herra, milloin sinä kostat meidän veremme? Milloin teet sen maan asukkaille? Lyö heitä, koska he ovat tehneet tämän meille. Ne sielut, jotka on teurasettu, ne huusivat siellä alttarin alla, kun heidän verensä huutaa Herralle. Keskittykää hän tähän nyt. Herra ei sano, ei, vau. Katsotaan, mitä voisin tehdä, jos voin mennä ja lyödä heitä, koska he teloittivat teidät, koska palvoitte Jeesusta. Ei, hän sanoo, että odottakaa hetkinen. Haluan, että teidän sisarenne ja veljenne myöskin teloitetaan, että miekka katkaisee heidän kaulansa, aivan kuten teidänkin, kunnes täysi luku on täynnä, täysin määrä on täynnä. Hän ei varjele seurakuntaa ahdistuksen ajassa. Jos on jotakin, joka laajensi meidän ymmärrystämme valmistautua nyt ja mennä kirkkauteen, niin se on tämä tässä. Kertokaahan minulle, kuka teistä haluaisi, että miekka koskee kaulaanne, kun palvotte. Sukupolvessa, kuten sanoin, se on Panadol sukupolvi. He tiedätte ne vahvuudetkin. Sukupolvi, joka ei voi kestää kipua. Joten Herra sanoo, että otetaan hyödyt irti tästä kutsuhuudosta valmistautua ja tehdä parannus. Joten olen vieläkin tässä samassa paikassa, jakessa 10. Hän sanoo seuraavaa. Minä myöskin varjelen teidät koetuksen hetkestä, joka on tuleva koko maailmaan. Mitä tarkoittaa koko maailmaan ja miksi koko maailmaan? Sanoiko hän, että koetuksen hetki tulee Filadelfian seurakuntaan? Ei, vaan koko maailmaan. Miksi koko maailmaan? Mitä tarkoittaa koetuksen hetki? Halleluja. Ja hän sanoo, testaamaan, panemaan koetteelle maan asukkaat, koettelemaan, jotka maan päällä asuvat. Mitä se tarkoittaa? Tänään haluan nyt aloittaa määritellen, keitä ovat nämä maan asukkaat? Keitä ovat nämä maan päällä asuvat, joita varten tämä hetki on tulossa koettelemaan? Voitte kertoa, että se matka, jolla olen, on se, että voisin tuoda teille hyvin selvästi, että voitte ymmärtää ne, mitä voitte tehdä ja mitä ette voi tehdä, jotta voitte ymmärtää, että minkälaisia te ette halua olla ja minkälaisia te haluatte olla, eikö?
sitten tämä tulee auttamaan teidän valmistautumistanne. Keitä ovat nämä maan asukkaat, joista hän puhuu? Tämä hetki on heitä varten. Kun määrittelen sen, sitten olen iloinen, koska tiedän, että kerrotte minulle, että se en ole minä, en halua olla osa heitä. En halua odottaa, että tuo koettelemus tulee testaamaan minua. Halleluja. Onko tämä nyt selvää, jotta voimme mennä eteenpäin? Tämä on se paradigma, jonka olen nyt asettanut tähän, jotta voimme määritellä myös, keitä ovat nämä, joita varten tämä hetki on tarkoitettu, jotta voitte tarkastella itseänne ja reflektoida itseänne ja ymmärtää, että tämä ei ehkä ole te, tai te ette halua olla osa tätä. Ja sitten teette tietoista vaivaa, että valmistaudutte kirkkautta varten ja valmistatte seurakuntaanne kirkkautta varten. Olemmeko yhdessä? Jeesus on Herra. Voimmeko tarkastella maan asukkaita, mitä varten tämä koetuksen hetki on vapautettu? Ja tiedän, olemme livenä globaalisti radiossa ja striimaamme myöskin YouTuben kautta. Nyt hän sanoi, ja 11. Minä tulen pian. Hän tuo lopussa sen megajulistuksen. Minä tulen pian. Minä tulen pian, hän sanoo. Pidä kiinni siitä, mitä sinulla on. Mitä tämä on? Mitä tämä on, mistä hän sanoo? Että pidä kiinni, mitä teillä on. Tarkoittaako se, että on riski, että joku voi varastaa sen? Tarkoittaako, että se on olemassa riski, että voit menettää sen? Koska hän painottaa sitä, että pitäkää kiinni siitä. Hän puhuu vaarasta. On olemassa vaara, että menetätte sen. Hallelujaa! Tämä vaara, voitte nähdä sen Matteus 25, jakeet 1-13. Voitte nähdä siellä, kuinka he pitelevät öljyään, ja sitten ne tyhmät neitsyöt sanovat, pyydän, antakaa meille vähän, ja he eivät anna. Tarkoittaa, että on riski tulla varastetuksi. Älkää antako sitä pois. Halleluja. Tämä on voimallista aikaa, siunatut ihmiset. Hän sanoo, että on niin paljon, mitä voitte tuoda maillenne. Hän sanoo, että hän julistaa, että hän on tulossa pian. Mitä tämä tarkoittaa? Että hän on tulossa pian. Se myöskin puhuu siitä, että hänen tulonsa välittömyydestä tarkoittaa, että kukaan ei tiedä hetkeä. Teidän täytyy olla valmiit joka aika, joka hetki. Hän sanoo, minä tulen pian. Joten alkakaa nyt valmistautumaan välittömästi, koska minä hetkenä hyvänsä hän voisi saapua niin paljon tässä sananpaikassa. Tänä yönä keskitymme jakeeseen 10, mutta haluan nyt avata hieman jaetta 11 teille. Hän sanoo tässä, minä tulen pian, pitäkää kiinni, mitä teillä on, jotta kukaan ei voi ottaa teidän kruunuanne. Voiton seppelettäsi. Tarkoittaa, että on joku, joka yrittää aina varastaa voiton seppeleesi. On riski ja vaara, että menetät voiton seppeleesi, kruunusi, menetät palkintosi, palkkasi. Ja kun katsot tuolta riskiä, että voit menettää kruunusi, ja sitten yhdistät sen tämän päivän seurakuntaan. Näyttääkö hän siltä, että hän on menettänyt kruununsa, voiton seppeleensä? Voisiko olla, että hän on jo menettänyt sen alkuperäisen Jeesuksen veren ja ristin evankeliumin, alkuperäisen uskon, jossa Pietari käveli vetten päällä. Hän oli valmis jopa kuolemaan uskonsa tähden, mutta tämän päivän seurakunta ei ole. Jos otat vain tämän pienen lauseen, fraasin, että kukaan ei voi varasta sitä sinulta, ja sitten yhdistät sen tämän päivän seurakunnan identiteettiin, onko se todella pitänyt yllä sitä alkuperäistä uskoa, joka antaa hänelle sen kruunun, vai onko hänellä toinen usko, vai se on varastettu pois, hänen kruununsa, voitonseppelensä on varastettu.
Mitä tarkoittaa tämä kruunu? On niin paljon tässä siunatut ihmiset. Olemme, hän sanoi, että hän, joka on voittoisa, minä teen pilarin pylvään Jumalani temppeliin, eikä koskaan, hän ei koskaan lähde pois sieltä sisäänpääsy. Nyt keskitymme jakeeseen 10. Ja keskitytään jakeeseen 10. Joka voittaa sen, minä teen pylvääksi Jumalani temppeliin, eikä hän koskaan enää lähde sieltä ulos. Haluamme tarkastella, keitä ovat nämä maan asukkaat, joita varten tämä koetuksen hetki on suunnattu. Jotta voitte valmistautua, jos olet, voitte voit ymmärtää, että vau, tämä asia on tulossa tielleni. Valmistaudu nyt. En usko, että kukaan haluaa sellaista mitään ahdistuksen aikaa. Joten keitä nämä ovat, jos tarkastelet ilmestyskirjaa lukua 6? Kääntäkää kanssani sinne. Kuulette heidät siellä jälleen. Ja 9. Ja kun karitsa avasi 5. sinetin, muistakaa, että olen nähnyt 4. sinettiin saakka auki avattuna. Olen myöskin nähnyt tuon hetken, sen hirvittävän hetken, eikö? Tässä hän sanoo, ilmestyskirja 6, jakeet 9-11. Ja kun karitsa avasi 5. sinetin, näin minä alttarin alla niiden sielut, jotka olivat surmatut Jumalan sanan tähden ja sen todistuksen tähden, joka heillä oli. Nyt voitte palvoa Jeesusta, miten haluatte. Voitte vain mennä makaamaan ja maahan ja vatsallenne palvoa häntä, ylistää häntä, lukea sanaa. Huutaa, itkeä. Mutta hän sanoi, että aika on tulossa, missä, että jos palvot Jeesusta, sinun kaulasi katkaistaan. Nyt on, se on vieläkin ilmaista. Se on vieläkin ilmaista. Voit mennä naapurillesi, mihin tahansa, ja vain saarnata, tai seistä jossain julkisella paikalla ja saarnata, vain saarnata hänestä. Mutta aika on tulossa, kun et voi enää tehdä sitä. Näin minä alttarin alla niiden sielut, jotka oli tapettu Jumalan sanan ja oman todistuksensa tähden. Joskus kysyt, miksi antikristus peto teurastaa heidät sanan tähden, jos luette sanaa. Herra sanoi, että sen pedon aikaan ohi hän tulee heittämään sen tulijärveen, jopa Jumalan sana. Hän ei halua kuulla sitä, koska se määrittelee hänen kohtalonsa. Se tulee sitä petoa vastaan. Jumalan sana, Jumalan sanan tähden. Ja oman Jeesuksen todistuksen tähden, jota he ovat ylläpitäneet, tarkoittain, että toiset eivät pysty ylläpitämään sitä. Sitten hän sanoo, jakeessa 10, ne huusivat suurella kovalla äänellä, kuinka kauan kestää valtea sinä pyhä ja tosi, ennen kuin lausut tuomiosi ja kostat meidän veremme maan asukkaille. Näet heidät jälleen tässä. Ne maan asukkaat, te näette heidät tässä jälleen. Ja Jumalan pyhä kansa huutaa Herran puoleen, että hän tulisi ja löysi näitä ihmisiä
ja kostaisi heidän verensä maan asukkaille. Nyt te ymmärrätte, keitä he ovat. He taistelevat Jumalan ihmisiä vastaan. Miksi? Koska tarkastelemme, keitä nämä ovat, joita varten tämä koetuksen hetki on asetettu, on valmistettu. Ja nyt me voimme nähdä tässä, että he vainoavat Jumalan ihmisiä. Sellaiset terveiset, että verkkokauppa.comissa on nyt alennukset. Kannattaa ostaa nyt, niin säästää monta markkaa. Halleluja. Se ei kuulosta teiltä, eikö? Vai oletteko, ellette ole sitten vainoneet Jumalan ihmisiä työpaikallanne? Oletteko vainoneet Jumalan ihmisiä? Olkaa varovaisia. Tänä päivänä on ihmisiä, jotka vainoavat kristittyjä. He väittävät olevansa kristittyjä, mutta kun he menevät toimistoonsa työpaikalleen, he vainoavat kristittyjä. Silloin olet osa heitä, jos menet mukaan siihen. Halleluja. Hän sanoo, että he vainoavat evankeliumia, Jumalan ihmisiä, vainoavat vanhurskaita. Oletteko vainonneet vanhurskaita työpaikoillanne? Hän sanoo, tule ja kosta meidän veremme. He vuodattivat Jumalan ihmisten verta. Oletteko te vuodattaneet Jumalan ihmisten verta? Tiedättehän joskus, te operoitte toimistossanne, te työskentelette siellä. Ja maailma tänä päivänä ei rakasta Kristusta. Ja teidän työkuvauksen tähden teidän täytyy tehdä jotakin. Ja tiedätte, että jos teen näin, niin se tulee satuttamaan Jumalan ihmisiä, seurakuntaa. Sanoit, että minä olin töissä. Mutta sinä vainosit evankeliumia. Sinä vainosit noita ihmisiä. Tai teet valintojasi. Valintoja, jotka johtivat kristittyjen vainoihin. Olkaa varovaisia nyt. Sen nimissä, että teet työtäsi. Ja hän sanoo tässä, että kuinka pitkäksi aikaa valtia sinä pyhä ja tosi ennen kuin lausut tuomios ja kostat meidän veremme maan asukkaille. Tässä me näemme, että se hetki, mitä varten, eli ne maan asukkaat ovat heitä, jotka vainoavat kristittyjä. Sitten ilmestyskirja 8, kääntäkää kanssani sinne, jotta voitte tietää, miksi käyn läpi näitä asioita, siunatut ihmiset. Miksi käyn läpi tätä, jotta voin identifioida teille heidät, joiden, jotka ovat maan asukkaita, keitä varten tuo koetuksen hetki on valmistettu, jotta seurakunta voi tietää, että se hetki ei ole heitä varten. Olemmeko yhdessä, jotta voitte tietää, että teidän täytyy valmistautua ja lähteä. Halleluja. Ilmestyskirja 8, kääntäkää kanssani sinne, hän sanoo seuraavaa. Ja 13. Ja minä näin, ja minä kuulin kotkan, joka lensi keskitaivaalla, sanovan suurella äänellä, voi, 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 maan päällä asuvaisia, niiden jäljellä olevain pasunan äänten tähden, joihin kolmen enkelin vielä on määrä puhaltaa. Nämä ovat Jumalan vihollisia. Me elämme ajassa, jossa teidän maanne poistavat Jumalan instituutioistaan, ja kaikista tulee nyt Jumalan vihollisia, joka on kivuliaampaa, on se, että seurakunta. Se seurakunta on jopa se valtionkirkko, ja seurakunta on kääntynyt pyhiä kristittyjä vastaan. Jos vaellat pyhyydestä, niin ensimmäiset, jotka teitä vainoavat, on itse asiassa seurakunta, kirkko.
mutta tämä ei ole yhtään erovainen siitä, mitä he tekivät Jeesukselle. Keitä nämä ovat? Eivät ne ole teitä. Joten koetuksen hetki, ahdistuksen aika, jota kuvaillaan ilmestyskirja 3:10, se ei ole seurakuntaa varten, se on Jumalan vihollisia varten. Joten kysymys on, kuinka olet elänyt elämäsi tässä maailmassa? Oletko elänyt elämäsi tässä maailmassa Jumalan vihollisena? Toinen sananpaikka. Ilmestyskirja 13:8, oletteko siellä kanssani? Hän sanoo, ja kaikki maan päällä asuvaiset kumartavat petoa. Joten koetuksen hetki, joka on tulossa, se ei ole seurakuntaa varten. Kun katson seurakuntaa maailmanlaajuisesti, seurakuntaa USAssa, Euroopassa, jopa Afrikassa, näen, että he käyttäytyvät aivan kuin he haluaisivat mennä ahdistuksen aikaan. Et voi muuta kuin itkeä heidän puolestaan. Ahdistuksen aika ei ole tarkoitettu teitä varten. Kuitenkin valitettavasti on seurakunta, jonka olemme jo nähneet, joka on samankaltainen Laodikian seurakunnan kanssa, joka menee suoraan ahdistuksen aikaan, koska Raamattu sanoo, että ilman pyhyyttä kukaan ei tule näkemään Herraa. Seurakunta, joka on se Herra-Herra-seurakunta. He luulevat, että kun he sanovat Herra, Herra, he pääsevät sisälle. Seurakunta, joka käyttäytyy aivan kuin se olisi päässyt perille. Siksi näette, että hän mainitsee maan ravistelun, tarkoittain, että ymmärrätte, että on toinen paikka, johon teidän täytyisi kaivata, kun pörssimarkkinat kaadetaan. Jotta voitte ymmärtää teidän turvanne epävakavuuden, epävakauden tässä maailmassa. Nyt olen asettanut maailman ydinsodan partaalle. Se tapa, miten olen kuvaillut sitä, se tulee tuhoamaan Euroopan, niin kuin Eurooppaan täällä mukavuusalueellaan hyvät tiet, hyvät kodit, kaikki mahdolliset. Mutta jotta voisitte ymmärtää, että tämä ei ole kotinne, se valtakunta, johon kuulumme, on toisesta paikasta, jotta te voitte alkaa kaipaamaan toiseen paikkaan. Ymmärsittekö te minua? Koska muuten, jos katsot sitä viihtyvyyttä ja mukavuuksia, ihmettelet, pääsevätkö he koskaan sisälle. Mutta hän yksinkertaisesti sanoo, että tämä koetuksen hetki, joka on tulossa, ahdistuksen aika, jonka olen nähnyt, katsokaa, tänä päivänä hän näytti minulle sen pedon, jopa ne päätoimijat, jotka ovat mukana tuossa hetkessä. Se hetki ei ole, aika ei ole teitä varten, siunatut ihmiset. Menkää ja valmistakaa ihmisenne suurta evakuointia varten. Ei ole väliä, onko mikä maa kyseessä. Vai menkää ja valmistakaa Jumalan ihmiset lähtöä varten, koska se tulee olemaan hirvittävää, sietämätöntä. Nyt se on selvää, että Herra väläyttelee vaaroja, jotta voitte pelätä mennä sinne. Olen maininnut hirvittävimmät pandemiat, jotka ovat tulossa. Teidän kysymyksenne silloin on, vau, jos tämä tässä on näin paha, niin kuinka paha tulee olemaan se, joka on tulossa, josta meille on kerrottu, jotka ovat paljon suurempia ja hirvittävimpiä. Muistakaa, ne mustat paiseet, tarttuvat paiseet, jotka olen nähnyt. Muistakaa ne heinäsirkat, jotka olen nähnyt. Profetoin nämä heinäsirkat. Näitte, kuinka he peittivät puutia. Mutta nyt olen nähnyt ajan, jolloin ne peittävät jopa talot. Se on
iljettävää katsella. Te ette halua olla täällä. Tuo koetuksen hetki ei ole teitä varten. Se on Jumalan vihollisia varten. Ne teurastavat Jumalan lapsia, koska he palvovat Kristusta. Ja juuri tässä he palvovat Antikristusta. Jos katsotte seurakuntaa Laodikiassa, se ei voi kestää koettelemuksia. Pienikin asia tulee, se on lihallinen. Sitten, entäpä, kun hän pääsee, joutuu sinne niin, siihen aikaan. Ja sitten sille sanotaan, että jos palvot Jeesusta, niin katkaisemme kaulasi. Niin siksi he palvovat Antikristusta. Ja 8 hän sanoo, ilmestyskirja 13:8. Ja kaikki maan päällä asuvaiset kumartavat sitä petoa. Jokainen, jonka nimi ei ole kirjoitettu teurastetun karitsan elämän kirjaan hamasta maailman perustamisesta, tarkoittaen ainoastaan he, joiden nimet ei ole kirjoitettu Jumalan karitsan elämän kirjaan, tuo aika on heitä varten. Sitten kysymys kuuluu, onko sinun nimesi kirjoitettuna Jumalan karitsan elämän kirjaan? Onko nimesi kirjoitettuna Jumalan karitsan elämän kirjaan? Ja kuinka voit tietää, onko sinun nimesi siinä kirjassa? Alleluja. Hän sanoo, että koetuksen hetki on tulossa ainoastaan heitä varten, joiden nimiä ei ole kirjoittu elämän kirjaan. Kertokaa minulle tämän päivän seurakunta, onko hänen nimensä Jumalan karitsan elämän kirjassa? Mutta kuinka se voi olla siellä, jos olet synnissä? Kuitenkin teillä on Sardeessa muutamia harvoja nimiä, jotka eivät ole tahranneet vaatteitaan, ilmestyskirja 3:4. Onko tämän päivän seurakunta pitänyt vaatteensa tahrattomana? Vastaus on ei. Vaatteet on täysin tahrattuja. Jos ei ole valheilla, niin aborteilla, moraalittomuudella, himolla, seksuaalisynnillä, kaikella, mikä on tahrannut seurakunnan vaatteen nyt, kyllä. Ollaan vakavissamme tässä nyt. Ollaan vakavissamme. Et voi vain rentoutua istua ja sanoa, okei, mun nimi on elämänkirjassa. Tiedätkö, mitä se tarkoittaa, että nimesi on elämänkirjassa? Voi lukea eteenpäin, hän sanoo tässä. Ilmestyskirja 3:4-5. Kuitenkin on sinulla Sardeessa muutamia harvoja nimiä. Hän sanoo vain muutamia. Hän sanoo, että niitä heitä vain muutamia. Ei ole monia seurakunnassa. Hän sanoi, että heitä vain muutamia. Hän puhuu seurakunnalle tässä. Ja hän sanoo, että on vain muutamia. Tarkoittaa, että ei ole paljoa seurakunnassa. On vakava ongelma, kun juhlitte. Sanoi, tuo en ole minä. Tuo ahdistuksen aika ei ole minua varten. Minun nimeni on Karitsan elämän kirjassa. Sitten hän sanoi, okei, voimmeko avata? Mitä tarkoittaa, että sinun nimesi on Karitsan elämän kirjassa? Katsokaa nyt tätä. Me puhumme ihmisistä, jotka ovat pitäneet yllä vanhurskauden vaatetta. Tarkoittain vanhurskaus on vaelluksesi perusta. Oletko ollut vanhurskas? Jos katsota epävanhurskautta seurakunnassa, niin itket seurakunnan puolesta. Valkoinen vaate, hienointa pellavaa, hohtavan puhdasta. Mutta juuri nyt se vaate on tahrattu. Jopa pastorit itse, he alkavat saarnaamaan ja välittömästi kuulet, kuinka hän muuttaa sanoman, menestysteologiaa saarnaten. Kylväsiemen, saat jonkun rahasiemenen. Hän puhuu jotain motivaatiopuheita, hän on heittänyt pois Jeesuksen veren ja ristin. Onko sinun nimesi Jumalan karitsan elämän kirjassa? Onko nimesi Jumalan karitsan elämän kirjassa? Ne ajat, kun vain istut ja rentoudut, sanot, minä olen menossa taivaaseen, ne on ohi.
Älä ota riskejä tuon päivän suhteen. Pidä huolta, että pääset sisälle. Joten kun tarkastelemme heitä, joiden nimet on Jumalan karitsan elämän kirjassa, hän nostaa tässä sen, että heillä on puhtaat valkeat vaatteet, joista he ovat pitäneet huolta, jotka eivät ole tahranneet vaatteitaan, tarkoittaa, että on vaatteiden tahraus meneillään nyt. Hän sanoi, että saavat käyskennellä minun kanssani valkeissa vaatteissa, sillä he ovat siihen arvolliset. Joka voittaa, se näin puetaan valkeihin vaatteisiin, enkä minä pyyhi pois hänen nimensä elämänkirjasta. Ja minä olen tunnustava hänen nimensä isäni edessä ja hänen enkeliensä edessä. Katsokaa näitä asioita tässä. Se ylöstempaus, seurakunnan ylöstempaus, olen nähnyt sen. Katsokaa näitä, mitä tulee näitä asioita tässä. Jufli, poikani, sinä saarnaat siellä muslimien joukossa, sanot, että sen pyhden tähden, mitä saarnaan, niin muslimit laittavat nyt kuulokkeet päähänsä, ja he kuuntelevat Herran sanomaa, eikä perheenjäsenet edes tiedä, että he kuuntelevat. Ja kerrot minulle, että he pukeutuvat pyhemmin kuin kristityt. Not invite Jack. Whoa! Jerry struggles on conference calls, but he's such a dedicated employee. You're right. Hey, Jack, come join us. Some strong winds. How then can your name be maintained? Kuinka teidän nimenne voidaan pitää, säilyttää? Hän puhuu siitä tässä. Hän sanoo. Minä pyyhi pois hänen nimensä elämänkirjasta, tarkoittain, että on nimien pyyhkiminen pois, poistaminen meneillään. Uskon, että Jeesus haluaa, että koko maailman nimet on kirjoittuna tuohon kirjaan. Mutta kerrohan minulle, se nimen pitäminen kirjassa, oletko pitänyt nimesi kirjassa? Sanot, ei, minä elän modernissa Euroopassa. Olemme niin moderneja. Olemme moderneja siellä. Ja se vaikutti minuun. Ei! Tämä liittyy ikuisuuteen, mistä puhumme. Oletko säilyttänyt nimesi elämän kirjassa? Jeesus itse, minun raamatustani, se on punaisella. Nämä ovat Jeesuksen itsensä sanoja. Hän sanoo, että on nimien pyyhkiminen pois. Ja kun se pyyhitään pois, niin sitten ahdistuksen, koettelemuksen hetki on teille. Teidän täytyy kohdata se silloin. Kohdata se tuli. Kohdata se miakka. Kohdata ne vainot. Istutko vain rennosti siellä, niin kuin tämän päivän kristityt sanot, kun olet uudesti syntynyt, sitten se on ohi. Niin kuin teidän globaaleissa kristillisissä televisioissa he sanovat, että se on nyt päätetty. He sanovat, että armo tarkoittaa, että kaikki on nyt ohi tai valmista. Ottakaa rennosti. Mutta kuitenkin hän sanoo, että on niiden nimien pyyhkiminen pois. Tarkoittaa, että se on helppoa tulla mukaan, mutta on vaikeampaa pitää itseäsi yllä siellä. Monet teistä menette vaikka avioliittoon. Se hääpäivä on helppo, mutta se työ on pitää yllä sitä avioliittoa. Pitää yllä sitä. Se on arvoa. Sen alkuperäinen tarkoitus.
Hän sanoo, että sen luopumuksen tähden tänä päivänä nimiä pyytään pois seurakunnassa. Haluan todella, että kaikki te näette Jumalan valtakunnan. Minä joskus itken Jeesukselle hyvin katkerasti, kun olen yksin. Koska kuinka hän meni kaiken sen läpi ja sitten hänet hylättiin. Ja sitten he, jotka hyväksyivät hänet, heistä tulee itse tyytyväisiä välinpitämättömiä. Ja se satuttaa minua niin paljon. Näette, kuinka islam on peittänyt monet maat. Ja he kristityt, jotka tulevat Kristukselle, niin sitten he turmeltuvat. Se sattuu minuun. Ymmärsittekö te nyt? Haluan vain määritellä teille ne ihmiset, jotka tulevat kohtaamaan koetuksen hetken. Ja kun sanotte, että he ovat Jumalan vihollisia, ja nyt alamme näkemään, että jopa kristityt, jotka ovat seurakunnassa, tulevat kohtaamaan ahdistuksen ajan, valitettavasti. Nyt puhun Raamatusta. Minä luen Raamatusta. Nämä ovat Jeesuksen itsensä sanoja punaisella. Minulla on sama Raamattu, mitä tekin luette. Nämä ovat Jeesuksen sanoja, että ette voi edes nuhdella syntiä Euroopassa enää. Jos nuhtelette syntiä, niin he tulevat luokse ja sanovat, ei, miksi laitat ihmiset tämmöisen, annat ihmisille niin paljon paineita. Ihmiset ovat käyneet niin paljon läpi covidin, talouskriisin, annat liikaa paineita heille. Joku voi jopa mennä poliisin luokse ja sanoa, tämä henkilö uhkailee minua. Hän sanoo, että palan Tulijärvessä ja hän itkee siellä poliisien edessä. Hän istuu psykiatrilla nyt ja he tulevat luoksi. Katso, mitä olet tehnyt. Olet tuhonnut tämän henkilön, koska nuhtelit syntiä. Onko sinun nimesi Jumalan karitsan elämän kirjassa? Tämä on se ainoa tapa, miten voitte välttää koetuksen hetken, missä tulee olemaan teloitus, jos palvot Jeesusta. Moi. Sellaiset terveiset, että verkkokauppa.comissa on nyt alennukset. Kannattaa ostaa nyt, niin säästää monta markkaa. I'll take you places you've never been. My son, is it North Carolina or South Carolina? My son, is it your teach? Keep pro teach that tarry, isn't you? It's good to see you here. I answered your emails almost on a daily basis. Blessing you a billion times, my son. I was trying to nurture you from that side, because I know it can be done there, right? Thank you so much, that tarry. Hi! No! Hey! Hän sanoo, älkää ottako vain rennosti. Taistelkaa. On riski, että se tullaan varastetuksi. Se tulee. Hän sanoo tässä, että teidän tämän päivän kristityt, heille on kerrottu, että kun olet uudesti syntynyt, niin ota vain rennosti. Kuitenkin Raamattu sanoo, että tehkää työtä pelastuksenne eteen pelossa ja vavistuksessa. Minun täytyy mennä tuolle kuntosalille. Menettekö sinne hengelliselle kuntosalille? Tehkää työtä, treenatkaa teidän uskoanne pelossa ja vavistuksessa. Sanoikohan, että rentoutukaa, istuutukaa nytten, ottakaa rennosti. Sanoikohan noin, että ottakaa rennosti, ottakaa vähän popcornia ja syökää ja juokaa Coca-Colaa. Ei ollenkaan. Hän sanoi, että se hetki, kun teistä tulee uudesti syntynyt, on se hetki, kun sota alkaa. Halleluja. Joten hän sanoo, että Jeesus itse, hän sanoo, minä en tule koskaan pyyhkimään hänen nimensä pois elämän kirjasta. Hän sanoi, että heitä on muutamia. Jeesus itse pyyhkii nimet pois elämän kirjasta, nimiä. Se alkuperäinen ristini ja veren pelastus, se on pyhä pelastus.
Ja teidän täytyy nyt löytää se, että mikä pyhyys on, mitä se on. Se koskee myöskin pukeutumista. Pukeutumista. Kuinka pukeudut? Erityisesti naiset. Ottakaa vastuu Herran huoneessa. Raamattu sanoo, kuka tahansa katsoo naista ja himoitsee häntä seksuaalisesti. Hän on langennut seksuaalissyntiin. Jos et tee parannusta, niin synnin palkka on kuolema. Joten tämä on suurempi laki. Ilmestyskirja 13 ja 14. Olemme nähneet, kuinka he palvovat Antikristusta. He vainoavat Jumalan ihmisiä. Mutta hän myöskin sanoo, että he eivät ole parannusta tekeviä ihmisiä. Ja tämä nyt vie minut lähemmäs seurakuntaa, koska tiedän seurakunnan, joka on parannusta tekemätön. Kun toin parannuksen teon, he sanovat, että miksi? Miksi meidän pitäisi tehdä parannus? Me olemme jo uudesti syntyneitä. Sitten he sanovat, että ei ole tuomiota heille, jotka ovat Kristuksessa Jeesuksessa. Mutta sanoin, että on ilmiselvä synti seurakunnassa. Ilmestyskirja 13 ja 14. Olemmeko yhdessä? Käveläkö joku kanssani? Pyydän. Ilmestyskirja 13 ja 14 hän sanoo. Ja se tekee suuria ihmeitä, niin että saat tulenkin taivaasta lankeamaan maahan ihmisten nähden. Ja se villitsee maan päällä asuvaiset niillä ihmeillä, joita sen sallittiin tehdä pedon tähden. Näettekö? Seurakunnan, joka on villitty. Harhaan johdettu. Harhaan johdettu seurakunta, näettekö? He ovat helposti harhaan johdettavia. Nyt te näette tämän. Ne ihmiset, jotka tulevat kohtaamaan Antikristuksen. Ne ihmiset, joita hän määrittelee maan asukkaina. He, jotka on teloitettu evankeliumin tähden, he huutavat, Herra, milloin kostat meidän veremme? He ovat heitä. Maan asukkaat siis ovat niitä, joita varten koettelemuksen hetki on tarkoitettu. Mutta Jumalan vihollisten ja seurakunnassa olevien ihmisten samankaltaisuus tänä päivänä on hyvin samankaltainen, se on häiritsevää. Ilmestyskirja 9, jakeet 6 ja 7. Ilmestyskirja 9. Ilmestyskirja 14. Jakeet 6-9. Hän sanoo, ja minä näin lentävän keskitaivaalla erään toisen enkelin, jolla oli iankaikkinen evankeliumi julistettavana maan päällä asuvaisille. Jälleen te tapaatte nämä maan asukkaat tässä. Sitten hän sanoo, kaikille kansanheimoille, sukukunnille, kielille ja kansoille. Voiko antaa joku tyttärelleni täällä kahvikupin? Kiitos paljon. Katsokohan tätä nyt. Hän sanoo, ilmestyskirja 14 ja 6, siunatut ihmiset. Tämä on koti, siksi voimme tarjolla kahvia täällä. Ja minä näin lentävän keskitaivaalla erään toisen enkelin. Keskitaivas on paikka, jossa aurinko sijaitsee, eikö? Sitten hän sanoo.
Hän sanoi, keskitaivas on se, jossa aurinko on. Näin toisen enkelin lentävän keskitaivaalla ja jolla on iankaikkinen evankeliumi julistettavana maan päällä asuvaisille kaikille kansanheimoille, sukukunnille, kielille, kansoille. Ja hän sanoi suurella äänellä, pelätkää Jumalaa ja antakaa hänelle kunnia, sillä hänen tuomionsa hetki on tullut. Ja kumartakaa, palvokaa häntä, joka on tehnyt taivaan, maan, meren ja vetten lähteet, tarkoittain koko universumin. Ja 8. Ja seurasi vielä toinen enkeli, joka sanoi samalla tasolla, kukistunut on se suuri Babylon, joka haureutensa vihan viinillä on juottanut kaikki kansat, jotka iljetyksellä on vietellyt kaikki kansat juomaan vihan viiniä. Voinko selittää tämän? Kuunnelkaa minua, siunatut ihmiset. Hän sanoo tässä, että se syy, miksi Babylon on kukistunut, langennut, on sen tähden, että Babylon ei totellut sitä ensimmäisen enkelin käskyä. Se ensimmäinen enkeli sanoo, pelätkää Jumalaa. Antakaa hänelle kunnia elämällänne, ja hän sanoo, että tuomion hetki on tullut, palvokaa häntä yksin. Se fakta, että Babylon ei totellut tuota ikuisen evankeliumin ohjeistusta, niin Babylon on langennut, tämän maailman systeemit on langenneet, kukistuneet, koska he eivät ole totelleet ensimmäisen enkelin käskyä, kun pysähdyt tähän hetkeksi ja yhdistät tämän päivän seurakuntaan, niin sanot, vau, on häiritsevä samankaltaisuus langenneen Babylonian. Ja tämän päivän seurakunnan välillä. Te näette tämän nyt. Hän sanoo hyvin selvästi tässä, että Babylon on langennut. Miksi se on langennut, kukistunut? Koska Babylon ei ole totellut niitä ohjeistuksia, mitä ensimmäinen enkeli toi. Te näette tämän nyt. Tämä on hyvin voimallista. Hän sanoo, että Babylonia on langennut. Jos tarkastatte, miksi se on kukistunut, sen takia, että Babylon ei ole totellut ensimmäisen enkelin käskyjä. Pelätkää Jumalaa, antakaa hänelle kunnia. Olemmeko yhdessä? Palvokaa häntä yksin, joka on luonut universumin, taivaat, maan, meret ja olennot siellä ja valtameren alta. Koko universumi, koko luomakunta. Ja kuitenkin näette erittäin selvästi, että jos otatte tämän päivän seurakunnan, niin näette, että sekään ei ole totellut ensimmäisen enkelin ohjeistuksia pelätä Jumalaa. Itse asiassa, jos on jotakin, mikä puuttuu tämän päivän seurakunnalta, se on Jumalan pelko. Olemmeko yhdessä? Jumalan pelko. Tämä on kaikki se, mitä puhun. Hallelujaa. Heiltä puuttuu Jumalan pelko. He eivät ole nähneet se tarpeelliseksi, tärkeäksi antaa Jumalalle kunnia heidän elämällään. He eivät ole palvoneet yksin Jehova Jumala, joka on luonut taivaat, maan, ne meret ja koko universumin. Sen sijaan he ovat sekoittaneet hänet muiden jumalien kanssa. Eikö sä oot täysin oikeassa? Se on just näin. Otetaan vaan reilusti niitä kesäduunareita, kun eihän niille tarvi maksaa palkkaa. Lounaripari. Kun aika... Ja nyt on kaikenlaisia epäjumalan temppeleitä ympäri maailmaa muille jumalille, epäjumalille. Tosi, tosi vakavaa, siunatut ihmiset. Halleluja. Joten teidän täytyy tehdä tämmöinen hengellinen katselmus, reflektointi itsellenne. Tämä on kaikista kiinnostavinta aikaa seurakunnassa, koska tämä on aikaa, kun voitte tehdä suuria muutoksia elämässänne ja päästä kirkkauteen. Ja hän jatkaa, kävelkää kanssani. Ilmestyskirja 17 ja 8.
Määrittelen heidät, jotka menevät ahdistuksen ajan tuleen, jotta voitte tarkastella itseänne ja tehdä tietoista muutoksia, jotta voitte tehdä, pitää huolta, että te ette mene ahdistuksen aikaan ja tottelette minun kutsuhuutoani tehdä parannus ja valmistaa tie. Hallelujaa. Jotta voitte totella minua ja valmistaa tien, tulen juhlimaan tuona päivänä. Kun tottelette ja pääsette sisälle, tuona päivänä tulen juhlimaan. Hallelujaa. Jeesus on Herra. Ilmestyskirja 17 ja 8. Tänä viimeisenä päivänä olemme iloisia ja illallinen tarjoillaan. Seurakunta on elänyt niin pitkän aikaa eksityksessä. Hän sanoo seuraavaa. Ilmestyskirja 17 ja 8, kun olette siellä, luemme yhdessä, eikö? Olemmeko yhdessä? Peto, jonka sinä näit, on ollut, eikä sitä enää ole, mutta se on nouseva syvyydestä ja menevä kaadotukseen tuhon omaksi. Ja ne maan päällä asuvaiset, joiden nimet eivät ole kirjoitetut elämän kirjaan hamasta maailman perustamisesta, ihmettelevät, kun he näkevät pedon, että se on ollut, eikä sitä enää ole, mutta se on tuleva. He tulevat olemaan shokissa, nämä maan asukkaat. Toisin sanoen, he sanovat, kuka voi olla kuin peto? Sitten he palvovat häntä. Mutta hän painottaa sitä faktaa, että heidän nimensä eivät ole Jumalan karitsan elämän kirjassa, kuitenkin minä ja sinä. Jos käännämme raamalaiskirjeeseen 8, roomalaiskirje 8 ja 28 ja 29, koska hän sanoi, että maailman perustamisesta saakka, tämä on vakavaa, roomalaiskirje siunatut ihmiset, oletteko vieläkin kanssani? Kiitos. Roomalaiskirje 8 ja 28, hän sanoo, ja 29. Sillä ne, jotka hän on edeltä tuntenut, hän on myös edeltä määrännyt poikansa kuvan kaltaiseksi, että hän olisi esikoinen monien veljen joukossa. Ne, jotka hän on edeltä käsin on valinnut, hän on myös edeltä määrännyt. Tarkoittain vastaanotat Kristuksen. Se pyhitys. Kaikki aina kirkastumiseen saakka. Olette Kristuksen kaltaisia. Hän sanoo, että mutta jotka hän on edeltä määrännyt, ne hän on myös kutsunut. Ne, jotka hän on kutsunut, ne hän on myös vanhurskauttanut. Mutta jotka hän on vanhurskauttanut, ne hän on myös kirkastanut. Tämä on ihmeellistä. Hän sanoo, että on heitä, joiden nimet on elämän kirjassa, joka on suunniteltu ennen koko luomista. Ennen luomista, joten ongelma on, pitäkää huolta, että teidän nimenne ei pyyhitä pois, koska näette tämän aina kirkastumisen saakka nämä asiat, mutta he, jotka menevät ahdistuksen aikaan, heidän nimiänsä ei ole elämänkirjassa. Voisiko olla, että teidän nimenne on edeltä määrättynä elämän kirjassa ja sitten pelleilette ympäriinsä, kunnes Jeesuksella ei ole muuta vaihtoehtoa kuin pyyhkiä sen pois. Kunnes hän pyyhkii pois nimenne. Tämä on surullista. Voisiko me olla varovaisempia pelastuksemme kanssa? Pelossa ja vavistuksessa, kunnioituksessa. Joten ilmestyskirja, luku 6. Halleluja. Ilmestyskirja 6. Ilmestyskirja luku 6. Kääntäkää kanssani sinne. Jakeet 17-18 luen.
Ilmestyskirja 6. Hän sanoo, minä katsoin, kun hän avasi kuudennen The heavens receded like a scroll being rolled up, and every mountain and island was removed from its place. Verse 15. The kings of the earth, the princes, the generals, the rich, the mighty, ja 12. Everyone else, both slave and free. Ja minä näin, kuinka karitsa avasi kuudennen sinetin, ja tuli suuri maanjäristys, ja aurinko meni mustaksi niin kuin karvainen säkkipuku, ja kuu muuttui kokonaan kuin vereksi, ja taivaan tähdet putosivat maahan niin kuin viikunapuu varistaa raakalensa, kuin suuri tuulista pudistaa, ja taivas väistyi pois niin kuin kirja, joka kääritään kokoon, ja kaikki vuoret ja saaret siirtyivät sijoiltansa, ja maan kuninkaat, ylimykset, sotapäälliköt, rikkaat, väkevät ja kaikki orjat, vapaat kätkeytyvät luoliin vuorten rotkoihin, ja sanoivat vuorille ja kallioille, langetkaa meidän päällemme ja kätkekää meidän hänen kasvoiltansa, joka valtaistuimella istuu, ja karitsan vihalta, sillä heidän vihansa suuri päivä on tullut, ja kuka voi kestää. Tarkoittain he eivät tee parannusta, he eivät vieläkään tee parannusta, ja näyttää, kun he näkisivät näyn, koska he sanovat, että he näkevät jonkun, joka istuu valtaistuimella, aivan kuin Herra sallisi heidän nähdä näyn, kuinka hän istuu valtaistumella. He tietävät, että se on Jumala, Herra, joka tekee sen. Sen sijaan, että he tekisivät parannusta, he sanovat, että kivet, peittäkää meidät. He ovat parannusta tekemättömiä. He eivät tee parannusta. Sitten ilmestyskirja 20. Hän sanoo, ilmestyskirja 20 ja 11. Ja minä näin suuren valkean valtaistuimen ja sillä istuvaisen, jonka kasvoja maa ja taivas pakenivat, eikä niille sija löytynyt. Ja minä näin kuolleet, suuret, pienet, seisomassa valtaistuimen edessä, kirjat avattiin. Avattiin toinen kirja, joka on elämän kirja. Kuolleet tuomittiin sen perusteella, mitä kirjoihin oli kirjoitettu, tekojensa mukaan. Meri antoi ne kuolleet, jotka siinä olivat. Kuolema ja tuonela antoivat ne kuolleet, jotka niissä olivat. Heidät tuomittiin kukin tekojensa mukaan. Jeesus sanoi, minä tiedän tekosi, kun hän kirjoitti 7 seurakunnalle kirjeet. Sitten hän sanoo, ja 14. Kuolema ja tuonela heitettiin tuliseen järveen. Tämä toinen kuolema on tulinen järvi. Ja joka ei ollut elämänkirjan kirjoitettu, se heitettiin tuliseen järveen. Toivon, että tämä ei ole te. Siksi pitäkää huolta, että teidän nimenne pidetään elämän kirjassa. Pyydän. Pitäkää huolta, että pidätte nimenne siinä kirjassa, mitä tahansa siitä se vaatiikaan, päivittäin. Otatteko aikaa aamulla kysyen itseltänne, entäpä jos tämä olisi se päivä, kun Kristus palaa takaisin? Olisinko minä mukana? Istutko koskaan iltaisin, kun olet päässyt kotiin ja kysyt itseltäsi, mitkä ovat ne alueet, missä epäonnistuin tänään teoissani, mitä katsoin, kuuntelin? Miten voin parantaa teitäni? Tällä tavoin teet hengellisen katselmuksen joka päivä, ja Pyhä Henki tulee auttamaan sinua, jopa ennen kuin saarnaat seurakunnallesi. Haluan, että sinä ensin menet sisälle. Et voi koskaan olla vapauttaja, ellet itse ole vapautettu. Se seuraava segmentti, mitä haluan nyt käsitellä. Pidetään pieni tauko ja sitten jatkamme todarabaa, todahaverim.
like to do problem 3 on the board. Please don't be me. Please don't be. Ja seurakunnan takia, kun pääsee sisälle. Haluan nyt tarkastella valmistautumista nyt hänen tulonsa välittömyyden tähden. Luen sananpaikkoja, kuten hebrealaiskirja 9. Olisin halunnut tarkastella koettelemuksen hetkeä, mutta meillä ei ole nyt aikaa. Jeesus on Herra. Menen läpi nyt muutaman sanan paikan liittyen niihin tapahtumiin. Luen muutaman sanan paikan nyt. Olemmeko yhdessä? Kiitos. Ne varoitukset välinpitämättömyydestä on hyvin selviä nyt. Emme ole edes vielä keskustelleet Lasaruksesta ja rikkaasta miehestä, aivan kuten tämän maailman kaikki mukavuudet voivat harhauttaa teitä. Mutta nyt luetaan sananpaikkoja liittyen ylöstempaukseen. Se ovi, jonka Herra Jeesus avasi. Tarkastelemme sitä eräänä päivänä. Kääntäkää kanssani ensimmäinen Tessalonikalaiskirja, jotta voimme tehdä hieman vertailua. Vertailemme nytten seurakunnan ylöstempausta. Jos katsotte profetaalista aikajanaa tuolla skriineillänne, niin nyt te näette. Ylöstempauksen jälkeen teillä on 7 vuotta ahdistuksen aikaa. Ilmestyskirja 6-18. Sitten teillä on toinen tulemus. Messian toinen tulemus. Sen jälkeen, kun hän tulee tuomitsemaan ja asettamaan myöskin. Käsittelen nyt tätä ylöstempausta ja toista tulemusta. Sitten on se 1000-vuotinen rauhan valtakunta. Tarkoittaa, toisessa tulemuksessa hän tulee asettamaan hänen kirkastetun valtaistuimensa, hänen valtaansa tässä maailmassa. Sitten on valkoinen Jumalan tuomioistuin ja ikuisuus. Joten ensimmäinen tessalonikalaiskirja, luku 4, siunatut ihmiset. Nyt on se 0 lähtölaskenta meneillään. On ylöstempaus ja sitten on 7 vuotta ahdistuksen aikaa ja sen jälkeen on Messian Kristuksen toinen tulemus. Nyt teen erottelun näiden kahden välillä, ylöstempauksen ja toisen tulemuksen välillä. Jotta voitte ymmärtää näiden kahden eron, tapahtuman eron. Nyt. Ensimmäinen tessalonikalaiskirjane. Hän sanoo. Ensimmäinen tessalonikalaiskirja luku 2:19 hän sanoo, sillä kuka on meidän toivomme ja ilomme tai meidän kerskauksemme kruunu? Kuka on meidän toivomme, riemumme ja kunniaseppeleemme
seisoessamme Herramme Jeesuksen edessä. Ettekö myös te meidän Herramme Jeesuksen edessä hänen tulemuksessaan? Sillä te olette meidän kunniamme, meidän ilomme. Hän puhui seurakunnan sisäänpääsystä. Se on suurin ilo pastorille, kun olet saanut missiosi tehtäväsi päätökseen tässä maailmassa, että seurakunta voi päästä sisälle. Tiedätte erittäin hyvin, että monta kertaa seurakunnan johto on puhunut. Maan johto on puhunut, presidentit YK, niin edespäin. Mutta haluan, että ymmärrätte, että kun olette saarnastuolissa, te, se ei ole mitään verrattuna siihen, kun te olette saarnastuolissa puhumassa kansakunnalle, koska te puhutte ikuisesta elämästä ja puhutte sukupolvelle, joka on menossa joko taivaaseen tai helvettiin, joten teidän täytyy ymmärtää teidän kutsunne korkeus, miten korkea teidän kutsunne on. Nyt ensimmäinen Tessalonikalaiskirja luku 4 ja 13. Hän sanoo seuraavaa. Ensimmäinen Tessalonikalaiskirja 3 ja 13. Vahvistaaksensa teidän sydämenne nuhteettomiksi pyhyydessä meidän Jumalamme ja Isämme edessä, meidän Herramme Jeesuksen tulemuksessa, kun hän tulee kaikkien pyhiensä kanssa. Nyt alan esittelemään teidät toiselle tulemukseen ja myöskin teen erottelun teille. Ylöstempauksen, jota julistan sen välillä tähän toiseen tulemukseen, kun hänen jalkansa koskettavat öljymäkeä. Ja näin kuinka maanjäristys iski ja maa halkesi ja kirkkaus meni sinne sieltä. Me teemme erotuksen nyt. Herra on näyttänyt minulle kummatkin niistä. Olen nähnyt myöskin ahdistuksen ajan, joten käyn nyt nämä läpi. Nämä kummatkin. Hän sanoo, että hän tulee pyhien kanssa lyhyen ajan päästä. Tulen tekemään erotuksen näiden kahden välillä. Tulette näkemään, että seurakunnan ylöstempaus on se, kun hän tulee. Toisin sanoen, Messian tulemus on kahdessa osassa. Ensimmäinen, mitä käsittelemme, on se, kun hän tulee ylös taivaalle vastaanottamaan teidät. Hyvin spektaakkelimainen tapahtuma, kun maailma tulee vihdoinkin pelkäämään ja vapisemaan. Kun aidot todelliset ihmiset tulevat menemään taivaaseen, ymmärrättekö te? Ja he jättävät silmälasinsa, kellonsa, kenkäänsä, vaatteensa tänne. Kesäalennukset nyt jopa 300. Varaa heti chaarepori.fi. Olen nähnyt sen, kun Herra näytti minulle seurakunnan ylöstempauksen. Hän laittoi minut taloon, rakennukseen, yhdessä osassa maailmaa. Tietenkin tulee olemaan päivä ja toisessa yö siinä hetkenä. Hän vei minut sille puolelle, joka tulisi olemaan päivä. Hän vei minut toimistoihin. Näin tämän naisen, joka oli pukeutunut farkkuihin. Ja olimme ylhäällä 7. kerroksessa. Sitten ylöstempaus tapahtui. Ne olivat IT-ihmisiä. Ylöstempaus tapahtui, emme käyttäneet hissejä. Juoksimme portaita alas. Kun tulimme, se oli semmoinen toimistorakennuksia. Juoksimme ulos. Ja se ihmiset sanoivat, voi voi voi, Jeesus on tullut, Jeesus on tullut. Voi, Jeesus on tullut. Sitten ymmärsin, että he eivät olleet edes uudesti syntyneitä, koska he eivät olleet mukana ylöstempauksessa, mutta he itkivät, huusivat, voi, Jeesus on tullut. Monet olivat puhelimissa tällä tavoin, soittaen rakkaimmilleen, kuulleen, että ketkä ovat, jotkut ovat kadonneet täältä. He kaikki tulivat alas, kaikki nämä toimistorakennukset, ne ihmiset juoksivat ulos sieltä, he olivat
ulkona. He olivat shokissa. Jeesus on tullut, Jeesus on tullut. Voi, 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 voi. Ja toinenkin, josta annoin teille tämmöisen esimerkin naispastorista, joka kielsi Jeesuksen. Herra näytti minulle seurakunnan ja sanoi, että mene. Ja sanoi hänelle, että Messias on tulossa. Kun otin kontaktin seurakuntaan, niin sitten se katosi. Sitten kuvailin sitä näkyä siellä ostoskeskuksessa, kun he kysyivät tältä naiselta, että etkö ollutkin pastori, niin hän kielsi sen. Ja sitten näin sen radioaseman, että siellä on kaksi nuorta miestä, heillä on valkoiset paidat päällä, ja he julistivat radiossa, että tämä nimi on ylöstempaus, on tapahtunut. He kertovat ihmisille, olen nähnyt seurakunnan ylöstempauksen, ja Herra on näyttänyt minulle sen monissa osissa uudestaan ja uudestaan, jotta voisin toitottaa sitä teidän sydämiinne ja sieluihinne, kunnes pääsette sisälle. Halleluja! Tästä syystä tämä ei ole mikään sanoma. Tämä on siis sanoma, että voima, se voimannuttaa sinut, eikä ainoastaan sinua, vaan että menet valmistamaan ihmisesi, kansasi. Puhumme myöskin toisesta tulemuksesta, joten seurakunnan ylöstempaus, jos jopa se paikka on eri, hän tulee ylös tuonne, hän vastaanottaa seurakunnan ylhäällä tuolla ylöstempauksessa. Kuolleet nousevat ylös, he saavat kirkastut ruumiit ja sielut, joiden kanssa Messias tulee, menee heidän ikuiseen kirkkaaseen ruumiiseensa ja he tapaavat Herran yläilmoissa. Ja sitten samaan aikaan he, jotka ovat elossa ja pyhiä, muistakaa avainsana on pyhä, painottaen pyhiä. Jos on sanoma, jonka viette kotiin, niin se sanoma on pyhät, pyhä. Joten ne elävät pyhät, he muuntuvat ja heidät otetaan. Se tulee olemaan melkoinen hetki, minkälaista ei ole koskaan tapahtunut maailmassa, ylöstempaus siis. Me tulemme olemaan iloisia tuona päivänä, koska silloin he tulevat tuntemaan meidän Jumalamme, halleluja. Joten tämä erotus näiden kahden välillä, seurakunnan ylöstempauksessa, Herra ottaa hänen seurakuntansa sisälle taivaaseen. Toisessa tulemuksessa hän tulee heidän kanssaan takaisin, kuten tulemme näkemään, asettamaan tuon valtakunnan. Olemmeko yhdessä? Pitäkää huolta, kun saarnaatte. Olette aina opillisesti oikeassa. Tämä on tärkeää. Pitäkää huolta, että olette aina ankkuroitu sanaan, koska tänä päivänä teillä on paljon motivaatio- ja inspiraatiopuhujia. Yhdessä kertaa Herra näytti minulle paljon saarnaajia USAssa, ja Herra sanoi minulle, voitko sanoa heille, että lukekaa raamattuanne, ne niin sanotut suuret, joita näette globaalissa televisiossa. Ja Herra sanoi minulle, sano heille, että lukekaa raamattua. En halua mainita nimiä, mutta pitäen huolta, että he ankkuroivat Jumalan ihmiset sanaan. Sana on se minimi, jota ei voi alentaa, se standardi. Ensimmäinen Tessalonikalaisille 3 ja 18 olette nähneet. Ja 13. Ja vahvistakoon näin sydämenne, että ne olisivat pyhät, moitteettomat Jumalamme ja Isämme edessä, kun Herramme Jeesus saapuu kaikkien pyhiensä kanssa. Nyt tässä hän viittaa siihen toiseen tulemukseen askel askeleelta. Ensimmäinen Tessalonikalaiskirja, luku 5. Ja 23. Mutta itse rauhan Jumala pyhittäköön teidät kokonansa, ja säilyköön koko teidän henkeenne, sielunne, ruumiinne nuhteettomana meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen tulemukseen. Hän, joka teitä kutsuu, on uskollinen, ja hän on myös sen tekevä. Nämä ovat vain sananpaikkoja, mitä annan teille Herran tulosta. Ja sitten teemme erotuksen näiden kahden välillä. Ensimmäinen Tessalonikalaiskirja 2 ja 1, hän sanoo. Ensimmäinen Tessalonikalaiskirja 2 ja 1. Tiedättehän itsekin,
veljet ja siskot, ettei tulomme teidän tykönne ollut turha. Jahas, terve rakentaja, missä työkalut? No, kai täällä jotain. Miten sä Jari tiivistäisit talon rakentamisen ja rakennuttamisen tärkeimmät vaiheet? No. Tässä on tota... And our big gather to him. We ask you, brothers and sisters, me pyydämme teitä, veljet ja siskot, allegedly from us, whether by prophecy or by word of mouth or by letter, meaning there was a forgery also going there, asserting that the day of the Lord has already come. So again, he's distinguishing the two. Hän tekee erotuksen kahden, näiden kahden välillä siunatut ihmiset. He olivat huolissaan. He näkivät sen vainon tähden. He ajattelivat, että Herran päivä on tullut. He ajattelivat, että seurakunta olisi ollut jo ahdistuksen ajassa. Joten toisin sanoen he ajattelivat, että he olisivat sivuttaneet ylöstempauksen. Ja nyt he olivat siellä vainoissa vihassa ja ahdistuksen ajassa. Sitten hän sanoi heille, älkää huoliko siitä. Hän mainitsee ne standardit. Toisin sanoen Messian tulemus ylöstempauksessa ja sitten se ahdistuksen aika. Ja sitten tulee se toinen tulemus. Hän mainitsee myös sen laittomuuden lapsen. Askel askeleelta siunatut ihmiset. Ja sitten toinen Tessalonikalaiskirja 2:8 hän sanoo seuraavaa. Niin silloin ilmestyy tuo laiton, jonka Herra Jeesus on surmaava suunsa henkäyksellä ja tuhoava tulemuksensa ilmestymiksellä. Tämä on nyt se pedon ilmestyminen. Askel askeleelta siunatut ihmiset. Halleluja. Sitten ilmestyskirja 19 vihdoinkin. Ilmestyskirja 19, kääntäkää kanssani sinne. Jakeet 11 eteenpäin. Haluan tehdä erotuksen teille näiden kahden tapahtuman välillä. Ilmestyskirja 19, jakeet 11 eteenpäin. Hän sanoo, ja minä näin taivaan auenneena, ja katso, valkoinen hevonen, ja sen selässä istuvan nimi on uskollinen ja totinen. Ja hän tuomitsee ja sotii vanhurskaudessa. Hänen silmänsä ovat niin kuin tulenliekit, ja hänen päässään oli monta kruunua. Ja hänellä oli kirjoitettuna nimi, jota ei tiedä kukaan muu kuin hän itse. Hänellä on yllään veren kastettu vaippa, viitta, ja nimi, jolla häntä kutsutaan, on Jumalan sana. Ja häntä seurasivat ratsastain valkoisilla hevosilla taivaan sotajoukot, puettuina valkeaan ja puhtaaseen, hienoimpaan pellavaan, hohtavaan ja puhtaaseen. Ja hänen suustaan lähtee terävä miekka, että hän siellä löysi kansoja, ja hän on kaitseva heitä rautaisella valtikalla, ja hän polkee kaikki valtiaan Jumalan vihan kiivauden viinikurnan. Ja hänellä on viitassa kupellaan kirjoitettuna nimi, kuningasten kuningas ja Herran Herra. Miksi olen lukenut tämän? Tämä on se toinen Kristuksen tulemus. Haluan tehdä tämän tässä erotuksen nyt teille, siihen ylöstempaukseen, jota käsittelemme, jotta kun menette opettamaan tästä, niin annatte heille tämän täyden erotuksen Messian tulemuksen välillä ylöstempauksessa ja sitten toisessa tulemuksessa. Nyt Johannes 14, kääntäkää kanssani. Johannes 14, seurakunnan ylöstempaus, jotta voimme tehdä erottelun näiden välillä. Johannes 14. Te näette erittäin selvästi. Jae 3. Jakeesta 1. Älköön teidän sydämenne olko murheellinen. Uskokaa Jumalaan. Uskokaa myös minuun. Ja minun isäni kodissa on monta asuinsijaa. Huonetta. Jos ei niin olisi, sanoisinko minä teille, että minä menen valmistamaan teille sijaa? Ja 3. Ja vaikka minä menen valmistamaan teille sijaa, tulen minä takaisin ja otan teidät tyköni, että tekin olisitte siellä, missä minä olen. Tämä on seurakunnan ylöstempaus. Mitä olette nähneet tässä? Seurakunnan ylöstempauksessa Messias tulee ja ottaa kristittyjä, uskovaisia,
hänen kanssaan kirkkauteen. Tapaatte hänet ilmassa, taivaalla. Se on täysin erilaista. Toisessa tulemuksessa olen nähnyt, kuinka hänen jalkansa koskettaa öljymään vuorta. Mutta ylöstempauksessa hän on ylhäällä taivaalla. Se kohtaaminen tapahtuu taivaalla. Ylöstempaukset kohtaatte Herran taivaalla ja menette taivaan valtakuntaan. Hän ottaa hänen kristittyynsä pois maailmasta. Pyhät uskovat poistetaan maailmasta. Seurakunnan ylöstempauksessa sanon nämä asiat, eli heidät poistetaan, koska on ollut, haluan nyt tehdä selväksi tämän teille. Hän poistaa pyhät kristityt maailmasta ylöstempauksessa, ja he menevät ylös. He menevät kirkkauden valtakuntaan hänen kanssaan. Hän ottaa heidät valtakuntaansa ylöstempauksessa. Ja sitten, katsokaahan tätä nyt, hän tulee pyhien kristittyjen kanssa toisessa tulemuksessa. Tulen heidän kanssaan takaisin maailmaan asettamaan hänen valtakuntansa. Tämä on toinen ero. Mutta hän ottaa pois ne pyhät. Ja hän sanoo, jos menemme eteenpäin, siunatut ihmiset. Sakarian kirja luku 4, jos käännätte kanssani sinne. Sakaria 4. Anteeksi, Sakaria 14 ja 4. Sakaria 14 ja 4. Voitte lukea koko luvun, mutta jakeessa 4 hän sanoo. Ja jakeesta 1. Katso, Herran päivä on tuleva, ja sinun saaliisi jaetaan sinun keskelläsi. Minä kokoan kaikki pakanat sotaan Jerusalemia vastaan. Kaupunki valloitetaan. Minä kokoan kaikki pakanat sotaan Jerusalemia vastaan. Hän puhuu taistelusta, joka tulee tapahtumaan, kun kansakunnat kokoontuvat taistelumaan Jerusalemia vastaan, mutta Herra tulee. He yrittävät kääntää aseensa Herraa vastaan. Yritän vain tehdä erotuksen teille tässä askel askeleelta. Minä kokoan kaikki pakanat sotaan Jerusalemia vastaan. Kaupunki valloitetaan. Talot ryöstetään. Naiset raiskataan. Voitte kuvitella. Naiset raiskataan. Puoli kaupunkia lähtee pakkosiirtolaisuuteen, mutta jäljelle jäävää kansaa ei hävitetä kaupungista. Ja 3. Ja Herra on lähtevä liikkeelle ja sotiva näitä pakanoita vastaan, niin kuin sotimispäivänänsä taistelun päivänä. Ja 4 on kohteemme. Ja 4 hän sanoo, se on hirvittävä päivä, taistelun päivä. Hän sanoi, että naiset raiskataan. Voitte kuvitella, miten hirvittävää se tulee olemaan. Ja 4. Hänen jalkansa seisovat sinä päivänä öljymäellä. Toisessa tulemuksessa, kun hän tulee, hän astuu maailmaan. Hänen jalkansa astuvat öljymäelle. Olen nähnyt sen jo. On maanjäristys ja kirkkaus virtaa sieltä. Ja Jerusalemin itäportti aukeaa. Ja 4 nyt. Nyt kun teen eron teille tämän toisen tulemuksen ja ylöstempauksen välillä, mikä on se ero. Ja hänen jalkansa seisovat sinä päivänä öljymäellä, joka on Jerusalemin edustalla itää kohti, ja öljymäki halkeaa kahtia idästä länteen hyvin suureksi laaksoksi. Toinen puoli mäkeä siirtyy pohjoiseen ja toinen puoli etelään päin. Tämä on nyt se ero seurakunnan ylöstempauksen ja toisen tulemuksen välillä. Seurakunnan ylöstempauksessa hän ei astu maahan, vaan hän vastaanottaa seurakuntansa ylhäällä tuolla, ja hän ottaa pois, tempaa heidät pois maailmasta, poistaa heidät. Ylöstempauksessa hän ottaa pois hänen itselleen hänen pyhät kristityt, ja se avainsana on pyhä, joten ollaan pyhiä pyydän. Hän ottaa heidät, he kohtaavat heidät taivaalla, ja hän menee heidän kanssaan sisälle. Hän poistaa heidät maailmasta. Siksi haluan,
että maa on nyt meidän referenssimme, kun hän puhuu, että hän poistaa heidät, hän ottaa heidät pois maasta, maailmasta, askel askeleelta, siunatut ihmiset. Nyt teillä on Herra, joka ei astu maahan ylöstempauksessa, vaan kohtaa heidät taivaalla, hän ottaa heidät pois, hän poistaa heidät maailmasta. Se syy, miksi sanon tämän, on se, että on ollut hieman hämmennystä, on sananpaikka, jossa sanotaan, että kaksi työskentelee pelolla, toinen otetaan, toinen jätetään. Milloin tämä tapahtuu? Kaksi naista jauhaa myllyn kivillä, kuten Afrikassa täällä. Se on kaunista ruokaa. Terveellistä ruokaa, paljon rautaa. Me syömme sitä. Tykkäämme sitä Afrikassa. Joten savustettua kalaa, laitat maapähkinöitä siitä, siihen ja ihmiset elävät pidempään. Joten se, mitä sanon, on tämä. Hän sanoo, että kaksi naista jauhaa myllyn kivillä. Toinen otetaan, toinen jätetään. Yritetään vain tuoda teille sen ymmärryksen, että voitte tehdä erotuksen, ylöstempauksen ja toisen tulemuksen välillä, jotta voimme ymmärtää, mikä tapahtuma tämä on ja kuka poistaa mistäkin. Siksi sanoin, että maa on nyt meidän referenssimme. Eli ylöstempauksessa hän poistaa pyhänsä maailmasta maasta. Hän ei astu jaloillaan maahan, mutta hän ottaa heidät taivaaseen myöhemmin. Toinen korinttolaiskirja, jos luet 5:10, niin on se seurakunnan palkintojen jakaminen. Muistatte sen näyn, kun nukuin siellä Johannesburgin lentokentän lattialla. Näin sen, kun neljäs ratsumies vapautettiin ja tuli se tämä sota sen seurauksena. Kosketin hänen kasvojaan, kun oli siellä valtaistuimella. Se neljäs elävä olento kosketin sen ratsumiehen kasvoja. Ja se on semmoinen niin kuin epätasainen. Ja hän on sitonut turbaanin päähänsä tällä tavoin. Ja veri virtaa hänen silmistään tällä tavoin. Sitten kun hän tuli nopealla vauhdilla, seisoi siellä valtaistuimella. Ja hän pysähtyi eteeni, kun nostin käteni. Muistakaa se myös se musta hevonen. Kun puhuin kolmannelle elävälle olennolle, sillä on se ihmisen kasvot. Hän on myös niin kuin härkä, jolla on sarvet. Sitten hän vapauttaa mustan hevosen. Ja kun musta hevonen tulee nopealla vauhdilla, pysäytin hänet. Ja se musta hevonen pysähtyi. Ja Herra halusi näyttää minulle jotakin uutta, jotta voisin tuoda sen teille. Niin se musta hevonen taivaassa, muistakaa, hän levittää siipensä tällä tavoin. Superloistelijat valkoiset siivet. Ja kirkkaus virtasi, ja hänen siipänsä koski minuun, kun seisoi siellä Jumalan valtaistun salissa. Nämä ovat ikuisuuden salaisuuksia, joita jaan kanssanne. Sinä, joka taputit, niin annan sinulle ikuisuuden Jumalan valtakunnassa, näin tulkoot olemaan. Sinä tulet pääsemään Jumalan valtakuntaan, tiukasti perustuen kielini sanoihin. Joten, ymmärrätte nyt, seuratkaa minua tässä. Haluan tehdä eron teille näiden kahden välillä. Ylöstempauksen, seurakunnan ylöstempauksen ja toisen tulemuksen välille. Haluan, että teillä on selvyys tämän asian kanssa, kun kaksi naista jauhaa myllyn kivillä ja toinen otetaan, toinen jätetään. Kuka otetaan ja mistä? Tänään tulee olemaan tämä maa, meidän referenssimme, jotta voimme ymmärtää, mihin tapahtumaan Herra viittaa, kun hän puhuu, että kaksi miestä on pellolla tai pedissä. Toinen otetaan, toinen jätetään, jotta kun menette, niin teillä on ymmärrys tästä asiasta, koska käsittelemme hyvin tärkeitä asioita, jotta voitte valmistaa kansakuntanne. Näette erittäin selvästi tässä, että hän sanoo, että hän ottaa pyhät ylöstempauksessa, hän poistaa heidät maailmasta maasta, koska se on evakuointi, pelastusmissio, koska on ahdistuksen aika, joka on tulossa, se koetuksen hetki, joka on tulossa, jota olen kuvailut, että ette ymmärrä, että te ette kuulu sinne. Sitten haluan
tehdä erotuksen näiden kahden tapahtuman välillä. Sakaria, luku 14 ja 4 olemme juuri lukeneet, ja näette erittäin selvästi. Sakaria 14 ja 4, hän sanoo, hänen jalkansa seisovat sinä päivänä öljymäellä. Hänen jalkansa koskettavat maailmaa, maata. Hänen jalkansa koskevat maata. Tell them to stop the food. Yes, we will eat later, right? This is the final session. Yes, we will eat, but later. We have taken coffee already with cake, but let us take this bread first. Hallelujah. Yes, and then we will eat at whatever time, and then we'll still be in the presence of the Lord. So this is very important. Tämä on hyvin tärkeä, koska hänen jalkansa koskettavat öljymäkeä. Toisessa tulemuksessa, se on se tapahtuma, jonka olen jo nähnyt. Olen nähnyt, kuinka se maanjäristys iskee ja se kirkkaus virtaa sieltä ylöstempauksessa. Ylöstempauksessa hän ei astu jaloillaan maahan. Mutta toisessa tulemuksessa te olette nähneet, kuinka hän astuu jalkansa tänne. Nyt ensimmäinen Tessalonikalaisluku 4. Voinko toistaa sen, mitä olemme nähneet? Olemme nähneet numero 1, että ylöstempauksessa se paikka on ylhäällä tuolla, lokaatio. Hän tulee ylös tuonne. Toisessa tulemuksessa se lokaatio on öljymäki, maa. Ylöstempauksessa numero 2 hän ottaa pyhät kirkkauteen. Toisessa tulemuksessa hän tuo heidät maailmaan. Seurakunnan ylöstempauksessa hän ottaa heidät pois maailmasta. Toisessa tulemuksessa hän tuo heidät maailmaan. On myöskin toinen luokka uskovia, jota haluan kuvailla. Heidät, jotka ovat vastaanottaneet Kristuksen ahdistuksen ajassa. Ja sitten he ovat jotenkin selviytyneet sieltä, ja sitten toinen tulemus yllättää heidät. Askel askeleelta siunatut ihmiset. Ensimmäinen Tessalonikalaiskirje, luku 4. Kun olette siellä, luemme yhdessä. Ensimmäinen Tessalonikalaiskirje, luku 4. Ensimmäinen Tessalonikalaiskirja, luku 4. So Macharia is now seated in the house. Hän sanoo seuraavaa, ja 16. Sillä itse Herra on tuleva alas taivaasta käskyhuudon, ylienkelin äänen ja Jumalan pasuunan kuuluessa. Muistakaa, olen osoittanut teille tuon pasuunan äänen, olen kuullut sen, olen mennyt halki maailman, joka maailmaan. Olen sanonut, tältä pasuuna kuulostaa. Olen mennyt halki maailman. Sanoin, olen kuullut jo sen pasuunan. Se tulee tapahtumaan. Olen kuullut ylienkelin äänen sanovan, katso, Herra on tuleva ilmestyvä taivaalle. Olen mennyt ympärinsä julkistanut tämän. Hän kuvailee niitä tapahtumia. Tämä on se julistus tulevasta kuninkaasta. Halleluja. Joten
Jakeet 16-18, sillä itse Herra on tuleva alas taivaasta käskyhuudon, ylienkelin äänen ja Jumalan passuunan kuuluessa, ja Kristuksessa kuolleet nousevat ylös ensin, sitten meidät, jotka olemme elossa, jotka olemme jääneet tänne, temmataan yhdessä heidän kanssaan pilvissä Herraa vastaan yläilmoihin, joten ylöstempaus, te tapaatte Herran yläilmoissa. Tapaatte hänet yläilmoissa, pilvissä. Sitten hän sanoo, ja niin me saamme aina olla Herran kanssa. Meidät temmataan, tässä on nyt se ylöstempaus, yhdessä heidän kanssaan pilvissä, Herraa vastaan yläilmoihin, niin me saamme aina olla Herran kanssa. Niin lohduttakaa, rohkaiskaa toisenne näillä sanoilla. Ylöstempaus on tämä, mitä tässä tapahtuu. Ylöstempaus on se, on Herra itse, joka tulee ottamaan teidät. Niin voimallisen tärkeitä te olette ylöstempauksessa. Se on Herra itse, joka tulee ottamaan hänen pyhät, ottamaan hänen vanhurskaan seurakuntansa. Herra itse. Katsotaan toisessa tulemuksessa, mitä tapahtuu uskoville. Halleluja. Olemmeko yhdessä? Joten Sakarian kirja. Menemme edes takaisin. Sakaria 14. Jakeet 1-4 jälleen. Halleluja. Sakarian kirja. Kuka nauttii täällä Afrikassa olosta? Voinko kysyä vielä kysymyksen? Kuka on ensimmäistä kertaa Afrikassa? Nostakaa kätenne ylös. Tämä on voimallista. Tervetuloa Afrikkaan, tyttäreni Suomesta. Ensimmäistä kertaa Afrikassa. Intiasta. Mistä muualta? Saksasta. Suomesta. Kiitos paljon. Sitä kutsutaan suomeksi. Suomi. Kiitos paljon, Suomi. Mistä muusta maasta? San Diego, California. Gracias, Ika. Yo escuchate mucho, mucho. She's very powerful there. Santiago, California. Mistä maasta? USA. Where? Kentucky. USA. Oh, Kentucky, USA is here. Turkki. Tennessee. Ensimmäistä kertaa. Brasiliasta. Kiitos paljon. Tervetuloa Brasilia. Italia. Kiitos, että tulitte. Ensimmäistä kertaa Afrikassa. Liettua. Kiitos paljon, Herra, siunatkoon sinua paljon. USA. New York. Herra, siunatkoon sinua. Kanada. Kiitos, että tulit. Delaware. Kiitos, voimallista. Intia. Stephen Gandhi on kunnia isännöidä sinua, Stephen Gandhi. Ensimmäinen kertasi Afrikassa. Kiitos paljon, tyttäreni. Kiina. Kiitos, tyttäreni ja poikani Kiinasta. Etelä-Korea, kiitos. Peru. Kiitos paljon, että tulitte. Costa Rica. Pidä huolta, että tapaamme. Haiti. Meidän täytyy tavata. Olen täysin vastuussa siitä tilanteesta Haitissa. Se aina murskaa minut vakavalla tavalla.
Minä olen vastuussa. Minä olen hän, joka iski, löi heitä. Olen vastuussa mennä ja ennallistaa kaiken. Joten tulosi tänne on suuri unelma, joka on tullut toteen. Pidä huolta, että tapaamme. Kiitos paljon. Pohjois-Korea. Kiitos paljon. Joten jatketaan. Olemme nähneet seuraavaa, että ylöstempauksessa Herra ottaa pois hänen rakkaan pyhän seurakuntansa pois maailmasta kirkkauteen. Toisessa tulemuksessa hän tulee takaisin heidän kanssaan. Olemme nähneet, että ylöstempauksessa he kohtaavat Herran yläilmoissa. Hän ei astu alas tänne. Toisessa tulemuksessa hän astuu alas maan päälle. Olen nähnyt kummatkin tapahtumat. Ja toisessa tulemuksessa on se maanjäristys siellä Öljymäellä. Askel askeleelta siunatut ihmiset. Sakaria, luku 14, jakeet 1-4. Ja 4. Kun hänen jalkansa koskee Öljymäkeen. Ja 4. Joka sanoo, hänen jalkansa seisovat sinä päivänä Öljymäellä, joka on Jerusalemin edustalla itää kohti, ja Öljymäki halkeaa kahtia maanjäristyksen seurauksena. Nyt Matteus 13. Matteus 13. Jakeet 40-42. Matteus 13. Kun olette siellä. Matteus 13, siunatut ihmiset. Jakeesta 40. Niin kuin rikkavilja kootaan ja hävitetään polttamalla, niin tapahtuu maailman lopussa. Nyt jae 41. Hän sanoo, ihmisen poika lähettää enkelinsä, pyhät enkelinsä, ja he kokoavat hänen valtakunnastaan kaikki, jotka viettelevät pahaan ja harjoittavat vääryyttä. Nyt olemme nähneet, että ylöstempauksessa Herra itse tulee ja ottaa hänen pyhänsä, eikö? Hänen kanssaan. Mutta nyt toisessa tulemuksessa hän sanoo, että pyhät enkelit, jotka hän lähettää pyhät enkelit ottamaan joitakin ihmisiä. Teen tämä nyt selväksi. Ylöstempauksessa hän ottaa pyhät maasta. Toisessa tulemuksessa, koska hän tulee asettamaan hänen 1000-vuotisen valtakuntansa, hän lähettää pyhät enkelinsä ottamaan ne pahat, jumalattomat pois maailmasta. Halleluja. Siksi sanoin, että maa on nyt meidän referenssimme. Mutta voitte katsoa, myös ylöstempauksessa hän tulee ottamaan hänen pyhänsä Jumalan valtakuntaan taivaaseen. Toisessa tulemuksessa hän tulee poistamaan ne pahat jumalattomat siitä valtakunnasta, jonka hän tulee asettamaan hänen valtakunnastaan. Olemmeko yhdessä siunatut ihmiset? Ajattelen, että on tärkeää, että ymmärrätte, jotta ymmärrätte, mikä sananpaikka sanoo mitäkin, jotta voitte opettaa tämän hyvin selvästi, selkeästi. Ylöstempauksessa Jeesus itse ottaa hänen seurakuntansa. Tässä on tämä avainsana. Hän ottaa pois. Hän ottaa, poistaa hänen pyhänsä maailmasta taivaaseen. Jeesus itse. Toisessa tulemuksessa se poisto tapahtuu pyhän enkelien toimesta. Ja he ottavat ne jumalattomat pahat laittomuuden tekijät. Heidät, jotka ovat syntisiä, tekevät syntiä. He poistavat heidät maailmasta. Olemmeko yhdessä tähän saakka? Askel askeleelta jatketaan. Me tiedämme erittäin hyvin siunatut ihmiset, että myöskin on heitä, jotka vastaanottavat Herran ahdistuksen ajan aikana. Tulee olemaan suuri herätys sen tarpeen tähden. Paljon ihmisiä
juoksevat Jeesuksen luokse todellisessa uskossa, koska ovat sivuttaneet ylöstempauksen, ovat epätoivoisia. He ovat ymmärtävät, että helvetti odottaa nyt. He tulevat Jeesuksen luokse epätoivon tähden siihen saakka, että he ovat valmiit jopa kuolemaan evankeliumin tähden. Tulee olemaan valtavan suuri herätys, totinen usko kuolemaan saa asti. Siksi ilmestyskirja 6:9-11 kuulette, kuinka heidän sielunsa huutavat. Siksi ilmestyskirja 7:14 valtavat määrät ovat siellä Jumalan valtaistumen edessä. He paluvat, he ovat tulleet suuresta ahdistuksen ajasta, joten sen tarpeen tähden ymmärtäen, että helvetti on tulossa. He ovat tulevat Kristuksen luokse, he ovat valmiit jopa kuolemaan. Mutta miksi peleillä sen kanssa? Miksi emme voisi vaan valmistautua ja mennä nyt sisälle ylöstempaukseen? Vielä teemme erotuksen ylöstempauksen ja toisen tulemuksen välillä. Hän sanoo, selitän tämän toisin sanoen, kun hän tulee toisessa tulemuksessa, on tiettyjä ihmisiä. Me jo kuulimme Matteus 13, että pyhät enkelit tulevat ja sitten korjaavat pois ne pahat, koska hän tulee asettamaan hänen valtaistuinkuntansa. Ne enkelit tulevat ja heittävät heidät tuleen. Mutta entäpä he, jotka vastaanottavat Kristuksen suuressa ahdistuksen ajassa ja sitten selviävät kuolemasta? Löydätte heidät. Tämä on luokka ihmisiä, jotka tulevat olemaan olemassa. On myöskin he, jotka tulevat selviytymään vainoista ja kuolemasta. Ja kun hän tulee, hän löytää heidät elossa, joten hän voi tuoda heidät valtakuntaansa. Haluan, että ymmärrätte nämä ihmisten eroavaisuudet. Ne eri ihmisluokat tässä. Voimallista. Joten tämä on se, mitä teidän täytyy ymmärtää ylöstempauksesta ja toisesta tulemuksesta. Ylöstempauksessa hän ottaa pyhät maailmasta. Toisessa tulemuksessa hän tulee ottamaan ne pahat, jumalattomat pois maailmasta. Olemmeko yhdessä? Ylöstempauksessa Jeesus ottaa pyhät hänen valtakuntaansa. Toisessa tulemuksessa ne pyhät enkelit poistavat ne jumalattomat pahat vääryyden tekijät maailmasta. Olemmeko yhdessä? Voimmeko jatkaa? Ja 42 hän sanoo, ja heittävät heidät tuliseen pätsiin. Tietääkö joku, mikä on pätsi? Meillä oli aikaisemmin sellainen sanakirja, Oxfordin sanakirja, jota käytimme. Olet Oxfordin sanakirja. Te luette sieltä ja tsekkaatte, mitä tarkoittaa pätsi. Heidät heitetään tuliseen pätsiin. Jos katsot vain sanakirjasta, mitä pätsi tarkoittaa, niin silloin päätät tulla uudesti syntyneeksi, kun luet siitä. Jätät synnin. Se on niin kuuma paikka. Sitten tulet ymmärtämään, miksi Herra huutaa Hesekielin kirjassa, missä hän sanoo, miksi kuolisitte? Tehkää parannus. Miksi kärsisitte aborteista, synnistä, sodista, diabeteksista täällä ja sitten päätyy sitten tuleen? Tehkää parannus, kun Jumala huutaa näin. Aivan kuin Jumala menisi ja mittaisi sen kuumuuden helvetissä, sanoin, ei, he eivät tule selviytymään. Huudan, että he tekisivät parannuksen, jotta he valitsisivat elämän, vain se sana pätsi yksin. Jos katsot sanakirjasta, voit olla kauhuissa ja sitten sinusta tulee uudesti syntynyt välittömästi. Hän sanoo, he heittävät heidät tuliseen pätsiin, siellä on oleva itku ja hammasten kiristys. Tämä on vakavaa, siunatut ihmiset. Joten uudestaan, mitä on tullut tästä hyvin selvästi esille, on se, että ylöstempauksessa se on Jeesus, joka ottaa pyhät ihmiset pois maailmasta, hänen valtakuntaansa. Toisessa tulemuksessa ne on ne pyhät enkelit, jotka poistavat pahat ihmiset, vääryyden tekijät, syntiset maailmasta, koska hän tulee asettamaan hänen 1000-vuotisen valtakuntansa. Halleluja! Askel askeleelta. Ja sitten toinen asia, Matteus 24.
Matteus 24, jakeet 36-39. Muistakaa, se syy, miksi teen tämän, on se, että olen nähnyt kummatkin tapahtumat. Halleluja. Matteus 24, 36-39 hän sanoo, mutta siitä päivästä ja hetkestä ei tiedä kukaan, eivät taivasten enkelit, eikä myöskään poika, vaan isä yksin. Sillä niin kuin oli Noan päivinä, niin on ihmisen pojan tulemus oleva. Sillä niin kuin ihmiset olivat niinä päivinä ennen veden paisumusta, söivät ja joivat, naivat ja naittivat, aina siihen päivään asti, jona Noa meni arkkiin. Eivätkä tienneet ennen kuin veden paisumus tuli ja vei heidät kaikki, niin on myös ihmisen pojan tulemus oleva. Katsokahan nyt, heidät otetaan pois tuomiossa. Olemmeko yhdessä? Se ottaminen pois. Eli heidät otetaan pois tuomiossa, tuomiota varten, ylöstempauksessa. Heidät otetaan kirkkauteen, Jumalan valtakuntaan. Nyt alatte ymmärtämään, että mikä sananpaikka puhuu mistäkin. Tämä sananpaikka puhuu toisesta tulemuksesta, koska he tulevat ottamaan heidät pois maailmasta, heittäen heidät tulijärveen tuomiota varten. Joten se poistaminen, ottaminen pois, on tuomiossa, ylöstempauksessa, se otetaan heitetään kirkkauteen. Nyt voitte saada oikeista sananpaikoista oikeaan tapahtumaan, että voitte olla opillisesti oikeassa. Tämä on tärkeää. Hallelujaa. Joten pois ottaminen tässä, Matteus 24, se todella tarkoittaa, että otetaan pois tuomiolle. Tästä tulee on tiettyjä esimerkkejä, jotka pysyvät samana. On se oven sulkeminen. Se liittyy ylöstempaukseen. Jos sanotte, että olkaa varovaisia, ovi sulkeutuu, voitte käyttää sitä. Mutta sanon vain, että tämä sananpaikka kuuluu toiseen tulemukseen. Koska heidät otetaan pois tuomioon. Ne taivaan enkelit tulevat ja ottavat heidät pois tuomioon. Joten Noan sanan, päivien sanan paikka, se liittyy toiseen tulemukseen uudestaan, jotta voitte olla opillisesti oikeassa saarnoissanne, eikö? Kun jatkamme tässä, jae 38 ja kesen 39 hän sanoo, hän jatkaa eteenpäin, jae 40, jae 39. Eivätkä tienneet ennen kuin veden paisumus tuli ja vei heidät kaikki, niin on myös ihmisen pojan tulemus oleva. Hän puhuisi tässä, viittaa tässä toiseen tulemukseen, kun hän tulee ja sitten tuomio pyyhkäisee pois ihmiset. Heidät otetaan pois tuomioon. Ja 40. Hän puhuu kahdesta ihmisestä, ja 40. Ja hän sanoo, silloin on kaksi miestä pellolla, toinen korjataan talteen ja toinen jätetään. Kumpi jätetään? Kumpi jätetään? Se, ne, jotka ovat vastaanottaneet Herran ahdistuksen ajassa ja jääneet eloon. Tämä liittyy toiseen tulemukseen. Olemmeko yhdessä nyt? Pitäkää huolta, että saarnaatte oikein. Laitatte oikeat sananpaikat oikeaan tapahtumaan. Halleluja. Ymmärrättekö nyt nämä sananpaikat oikeaan tapahtumaan liitettyinä? Tässä se nyt on. Hän sanoo tässä jakeessa 40, silloin on kaksi miestä pellolla, toinen korjataan talteen ja toinen jätetään. Tämä liittyy toiseen tulemukseen. Se, joka otetaan, se otetaan tuomiolle.
Se, joka jää, jätetään, se menee tuhatvuotiseen valtakuntaan Kristuksen kanssa. Hän puhuu heistä, jotka jäävät jälkeen, he ovat uudesti syntyneitä, ja he selviytyvät ahdistuksen ajan kauhuista, ja nyt Kristus tulee. Mutta he, jotka ovat synnissä, heidät otetaan pois. Joten synti on hirvittävä asia ihmiskunnalle, joka on pilannut niin paljon. Hän sanoo, valvokaa siis. Nyt tämä on hyvin vakavaa. Toinen sananpaikka on Matteus 13. Olemmeko yhdessä? Matteus 13, 47-50. Koska tiedätte erittäin hyvin, että Noan päivinä ne, jotka eivät pelastuneet, ne pyyhkäistiin tuomiolle. Halleluja. He kieltäytyvät kuuntelemasta. Matteus. Nyt jää 47-50. Hän sanoo, vielä taivasten valtakunta on nuotan kaltainen, joka heitettiin mereen, ja se kokosi kaikkinaisia kaloja. Ja kun se tuli täyteen, vetivät he sen rannalle, istuutuivat ja kokosivat hyvät astioihin, mutta kelvottomat he viskasivat pois. Uudestaan, tässähän puhuu toisesta tulemuksesta. Olemmeko yhdessä toisesta tulemuksesta? Hän sanoi, hän ottaa heidät, jotka ovat, ja sitten toiset heitetään sinne tulijärveen toisessa tulemuksessa. Ja enkelit ovat niitä, jotka tekevät sen. Ylöstempauksessa on Jeesus, joka poistaa, ottaa. Hän jatkaa, ja kese 50. They sat down and collected the good fish in the basket. Ja he istuutuivat ja kokosivat hyvät astioihin valtakuntaan, Jumalan valtakuntaan, mutta kelvottomat he viskasivat pois. Näin on käyvä maailman lopussa. Enkelit lähtevät ja erottavat pahat vanhurskaista ja heittävät heidät tuliseen pätsiin. Siellä on oleva itku ja hammasten kiristys. Ymmärrättekö te nyt? Tämä on vakavaa, ennen kuin menen ilmestyskirjan 20, jakeet 11-15, se on se viimeinen tuomio. No niin, Luukas 17, käännetään sinne nyt. Luukas 17. Luukas 17. Luemme jakeet 30. Luukas 17 ja 30. Ja kesen 37, voimmeko lukea tämän? Hän sanoo, samoin käy sinä päivänä, jona ihmisen poika ilmestyy. Hän puhuu toisesta tulemuksesta. Sinä päivänä älköön se, joka katolla on ja jolla on tavaransa huoneensa, astuko alas niitä noutamaan. Ja älköön myös se, joka pellolla on, palatko takaisin. Hän sanoo, muistakaa Lootin vaimoa, joka tahtoo tallettaa elämänsä itselleen, hän kadottaa sen, mutta joka sen kadottaa, pelastaa sen. Minä sanon teille, sinä yönä on kaksi miestä yhdellä vuoteella, on kaksi samalla vuoteella, toinen korjataan talteen, toinen jätetään. Hän puhuu toisesta tulemuksesta. Kaksi naista jauhaa yhdessä, toinen korjataan talteen, mutta toinen jätetään. Ja he vastasivat ja sanoivat hänelle, missä Herra? Tämä on tärkeä kysymys. Tai vain kuin Tuomas kysyi kysymyksen. Kun Tuomas kysyi, mihin olet menossa? Emme tiedä, mihin olet menossa. Näytä meille. Siitä tuli tärkein kysymys, koska Jeesus yritti nuhdella häntä. Kuinka voit kysyä tämmöisen lastentarhakysymyksen yliopistossa? Sinun pitäisi olla jo ekspertti opettaa sanaa, ja nyt kysyt tällaisen kysymyksen, vaikka olen ollut koko ajan kanssasi.
mutta se vastaus auttoi koko maailmaa. Minä olen tie, totuus ja elämä. Ymmärsittekö te? Tämä on se sama asia liittyen tähän kysymykseen tässä. Näin tärkeä tämä kysymys on. Ja 37. Missä, Herra? Niin hän sanoi heille, missä raato on, sinne myös kotkat kokoontuvat. Missä on haaska, sinne kokoontuvat korppikotkat. Heittäen heidät helvettiin. Nyt ymmärrät, mistä tapahtumasta hän puhuu tässä, että he, jotka poistetaan heidät poistaan ja heitään helvettiin, toinen tulemus. Siksi halusin, että ymmärrätte tämän. On niin paljon, mitä jakaa kanssanne. Muistakaa, että he, jotka otetaan ylöstempauksessa, he ovat heitä, jotka odottavat kärsivälle, he odottavat innokkaasti, ja heidän silmänsä ovat keskittyneet tulevaan Messiaaseen, Jumalan kirkkauteen, tulevaan kirkkauteen, siunatut ihmiset. Herra, siunatkoon teitä, kun valmistaudutte menemään kansakuntiinne. Siunaamme teitä Jeesuksen nimessä. Näemme teidät, kun tulette jälleen tänne. Kiitos paljon, että olette täällä. Kiitos kansakunnat, kaikki te. On ollut upeaa isännöidä teitä täällä. Illallinen tarjoillaan pian. Vastaanotetaan Herra jälleen, kun ovi on vieläkin auki, te jotka haluatte sano. Väkevä Herra Jeesus. Herra, olen kuullut sinun yhtäkkisestä välittömästä tulemuksestasi. Teen parannuksen kaikista synneistäni. Ja pyydän sinua, isäni ja Herrani Jeesus, iankaikkinen Isä, väkevä Jumala, upea neuvonantaja, rauhan ruhtinas, elävä leipä, elävä kivi, ikuinen kallio. Pyydän sinua, isäni, tulemaan elämääni. Muuta minut ja herkistä minut Messian tulemukseen. Pidä minut pyhänä ja määrä askeleeni loisteliaseen Jumalan valtakuntaan. Jeesuksen väkevässä nimessä olen uudesti syntynyt. Amen. Kiitos. Rampa käveli norsuluurannikalla tämän mission aikana.